Ennen kuin aloitamme, minulla on sinulle pieni pyyntö. Yritän juuri nyt saavuttaa ensimmäiset 1000 tilaajaani. Tämä on minulle erittäin tärkeä virstanpylväs. Paina siis ystävällisesti tilaa-painiketta. Sinulle se on vain yksi klikkaus, mutta minulle se on valtava motivaatio jatkaa uusien videoiden tekemistä. Suuret kiitokset teille kaikille. 72 tuntia ennen kuin Anninsley Grantista tuli tarkka ampuja, hänen suurin huolensa oli ammuksien varastonkirjanpidon epäjohdonmukaisuus. Aamuaurinko piiskasi tukikohta Griffinia kuin fyysinen paino. Syyskuu Helmanin maakunnassa tarkoitti, että lämpötila nousi jopa 46 celsiusasteeseen keskipäivällä. Ilmassa maistui pöly ja dieselpolttoaine. Anninsley istui toimistonsa hämärässä viilyydessä, silmäillen laskentataulukoita kuluneessa läppärissä, jonka jokaisen sivun latautuminen kesti 30 sekuntia. 7200 sai, kappaletta 5,56 mm NATO-ammuksia, luetteloitu, tarkistettu ja valmiina jakeluun. Me-24-0B-konekiväärin lippaat oli järjestetty eränumeroittain. 50-kaliiperin BMG-ammukset makasivat erikoisvalmisteisissa säiliöissään. Jokainen niistä oli tilastoitu viimeiseen patruunaan asti. Kaikki paikallaan. Kaikki dokumentoitu pakkomielteisellä tarkkuudella. Tätä Anninsley ymmärsi. Järjestys, systeemit, ennustettavuus. Hän oli 24-vuotias, kotoisin Buttesta, Montanasta, missä hänen isänsä oli työskennellyt kuparikaivoksissa, kunnes sortuma murskasi 3 hänen alaselkänsä nikamaa. Hänen äitinsä opetti ala-astetta ja venytti jokaista dollaria niin, että se huusi. Kun Anninsley valmistui lukiosta, korkeakoulua ei edes harkittu. Perhe tarvitsi rahaa, ei lisää velkaa. Armeija värväsi voimakkaasti Buttin kaltaisista kaupungeista. Hyvää palkkaa, etuja, työharjoittelua ja mahdollisuuden nähdä jotain muuta kuin samat harmaat vuoret, joita hän oli tuijottanut koko elämänsä. Anninsley allekirjoitti paperit 2 viikkoa 18-vuotis syntymäpäivänsä jälkeen. Peruskoulutus melkein mursi hänet. Kouluttaja oli huutanut, kunnes hänen kaulansa suonet pullistuivat. Hän oli juossut, kunnes jalat tuntuivat kuin kuminauhoilta. Hän oli ryöminyt mudassa piikkilangan alla, kun kouluttajat olivat ampuneet tyhjiä patruunoita hänen päänsä yli. 3 hänen ryhmänsä värvättyä lopetti ensimmäisellä viikolla. Anley oli halunnut lopettaa joka ikinen päivä, mutta lopettaminen tarkoitti kotiinpaluuta tyhjin käsin. Lopettaminen tarkoitti, että hänen isänsä oli uhrannut selkänsä turhaan. Lopettaminen tarkoitti, että hän oli täsmälleen yhtä pieni kuin se harmaa, Montanan pikkukaupunki oli aina saanut hänet tuntemaan. Joten hän ei lopettanut. Hän puski läpi jokaisen esteen itsepäisellä, jauhavalla päättäväisyydellä. Ei siksi, että hän olisi ollut rohkea, vaan koska vaihtoehto oli sietämätön. Peruskoulutuksen jälkeen hän oli erikoistunut logistiikkaan ja toimitusketjun hallintaan. Se ei ollut loistokasta. Kukaan ei kirjoittaisi tarinoita henkilöstä, joka laski ammuksia ja tarkisti laitteiden sarjanumeroita, mutta se sopi hänen järjestelmälliseen mieleensä. Hän oli hyvä numeroissa ja yksityiskohdissa. Hän ei koskaan unohtanut tilausta tai laskenut varastoa väärin. Hänen esimiehensä huomasivat hänen luotettavuutensa nopeasti. Lopulta hänet määrättiin tänne, tukikohta Griffiniin, keskelle ei mitään, Afganistaniin, missä kapinalliset hallitsivat ympäröivää aluetta, ja jokainen toimituskonvoi oli potentiaalinen väijytys. Anninsley sulki läppärin ja pyyhki hikeä otsaltaan. Varjossakin kuumuus oli tukahduttavaa. Hän tarkisti kellonsa. Tunnin lounas ruokalassa tarkoitti samaa 3 ihmisen kanssa syömistä joka päivä. Briggs, Texasista kotoisin oleva mekaanikko, joka pystyi kokoamaan Humvein moottorin silmät sidottuna, ja jolla oli mielipide kaikesta jalkapallosta ulkopolitiikkaan. Keller, viestintäasiantuntija, joka vastasi salatuista radiolaitteista ja kertoi hirveitä vitsejä täydellisellä komiikalla. Ja Marcus Vaughan, taistelulääkintämies, joka oli pelastanut enemmän ihmishenkiä kuin hän pystyi laskemaan, eikä koskaan puhunut niistä. He olivat hyviä ihmisiä, niin lähellä ystäviä kuin tällaisessa paikassa pystyi olemaan. Ruokala haisi teolliselta puhdistusaineelta ja ylikypsältä lihalta. Anninsley nappasi tarjottimellisen jotain, joka saattoi olla kanaa, ja löysi Markusin istumassa yksin nurkassa. Hän näytti uupuneelta, silmänaluset tummat,
Sellaista väsymystä, jota uni ei korjannut. Hän istui tämän eteen kysymättä lupaa. Näin se toimi täällä. Et odottanut kutsuja. Markus katsoi ylös ja onnistui väsyneen hymyn. Inventaariopäivä. Joka päivä on inventaariopäivä. Anninsley tökki kanaansa. Siinä oli kumin kaltainen koostumus. Näytät helvetiltä. Lääkintäkopteri tuli kello 03. IED-uhri. Poika oli 19. Markus tuijotti kahviaan. En pystynyt pelastamaan hänen jalkojaan. Anli ei tiennyt mitä sanoa siihen. Hän ei koskaan tiennyt mitä sanoa, kun Markus puhui työstään. Hänen työnsä sisälsi laskentataulukoita ja ilmastoituja varastoja. Hänen työnsä sisälsi verta ja huutoa ja mahdottomia päätöksiä siitä, kuka eli ja kuka ei. He söivät hiljaisuudessa hetken. Sitten Markus laski haarukkansa ja katsoi häntä äkillisellä intensiteetillä. Sinun pitäisi oppia enemmän kuin vain logistiikkaa. Anninsley räpäytti. Mitä? Tukikohdassa on koulutusmahdollisuuksia. Taistelu, ensiapu, aseen käsittely, navigointi. Useimmat tukijoukot jättävät ne huomiotta. Hän nojautui eteenpäin, mutta jokaisen pitäisi osata puolustaa itseään, auttaa muita hätätilanteessa. Minä kävin läpi perustaistelukoulutuksen. Osaan ampua. Milloin viimeksi ammuit oikeasti aseella? Anninsley mietti. Peruskoulutus. 18 kuukautta sitten. Hän oli pätevöitynyt M4-karbiinilla. Osuin tarpeeksi maaleihin läpäistäkseni, eikä hän ollut koskenut kivääriin sen jälkeen. Sitä minä ajattelinkin. Markus veti rypistyneen paperin taskustaan ja liuutti sen pöydän yli. Mestari-aliupseeri Morris johtaa vapaaehtoista ohjelmaa tiistai- ja torstai-iltaisin. Tule paikalle, jos haluat olla enemmän kuin vain nimi kuolonuhrien listalla. Hän nousi, nappasi tarjottimensa ja käveli pois ennen kuin Anninsley ehti vastata. Hän katsoi paperia. Karkealla käsialalla oli listattu ajat ja sijainti tukikohdan toisella puolella. Alareunassa, yksi lause. Jokainen sotilas pitää linjan, kun hetki vaatii sitä. Anley taittoi paperin ja laittoi sen taskuunsa. Hän luultavasti ei menisi. Hänellä oli varastoa hallittavana, raportteja arkistoitavana. Hänen työnsä oli tarpeeksi tärkeää ilman ylimääräisten monimutkaistusten lisäämistä. Mutta sinä iltana, logistiikkatehtäviensä suorittamisen jälkeen, hän huomasi kävelevänsä kohti koordinaatteja, jotka Markus oli kirjoittanut. Ampumarata sijaitsi tukikohdan reunalla, suojattuna räjähdyssuojilla ja vartiotornin valvonnassa. Jopa kello 18.00 kuumuus oli polttava. Anninsley lähestyi pientä sotilasryhmää aseiden telineen lähellä. Useimmat olivat häntä nuorempia. Tukijoukkoja ulkonäön perusteella. Ihmisiä, jotka työskentelivät viestinnän tai ajoneuvojen huollon tai hallinnollisten tehtävien parissa. Vanhempi mies seisoi heitä vastapäätä. Hän oli todennäköisesti 60-luvun lopulla, mikä teki hänestä ikivanhan sotilasstandardien mukaan. Hänen kasvonsa olivat sään ja juonteiden peitossa kuin vanha nahka. Arvet kulkivat molempia käsivarsia pitkin. Hän käveli lievästi ontuen, suosi vasenta jalkaansa, mutta hänen silmänsä olivat terävät ja valppaat. Kun hän katsoi Anninsleyä, tämä tunsi tulleensa arvioiduksi ja mitatuksi noin 3 sekunnissa. Olet uusi. Hänen äänensä oli karhea, kuin hän olisi viettänyt vuosikymmeniä huutaen tykistön yli. Nimi, Anninsley Grant, logistiikka-insinööri. Morse, mestari-aliupseeri, eläkkeellä. Osaatko ampua? Päteydyin peruskoulutuksessa. Se ei merkitse mitään. Hän käveli aseiden telineelle ja veti esiin M4-karbiinin. Tämä on M4 5,56 mm. Tehokas kantama 300 petru. Aloita täältä. Hän ojensi kiväärin hänelle. Se tuntui painavammalta kuin hän muisti. Metalli oli kuuma auringossa olosta. Morris käytti seuraavat 20 minuuttia käymällä läpi perusteita, miten ladata lippaan, miten saavuttaa oikea tähtäyskuva, miten hengittää ennen liipaisimen painamista. Hänen opetustyylinsä oli suora ja tehokas. Ei hukattuja sanoja, ei rohkaisua tai kritiikkiä, vain tietoa, jonka odotettiin imeytyvän. Lopulta hän osoitti ampumarataa kohti paperitauluja 100 metrin etäisyydellä. Näytä minulle, mitä peruskoulutus opetti sinulle. Anninsley asettui ampumalinjalle. Hänen kätensä hikoilivat hansikkaiden sisällä. Hän painoi kiväärin perää olkapäätään vasten, löysi etutähtäimen ja yritti muistaa kaiken 18 kuukauden takaa. Hengitä hitaasti. Purista. Älä vedä. Seuraa läpi.
Hän ampui 5 laukausta huolellisesti peräkkäin. Kivääri potkaisi olkapäätään vasten jokaisella laukauksella. Ruudin haju täytti hänen sieraimensa. Kun hän laski aseen, Morse käveli alas ampumarataa kommentoimatta. Hän tutki hänen kohdettaan, kääntyi sitten takaisin häntä kohti. Hänen ilmeensä oli lukukelvoton. Hän palasi ja otti kiväärin hänen käsistään. Katso ryhmittymääsi. Anli siristi silmiään kohdetta kohti. Hänen 5 laukaustaan olivat lävistäneet paperin nyrkin kokoisena ryhmänä. Kaikki muutaman sentin päässä keskeltä. Useimmat aloittelijat hajottavat ammuksia kaikkialle, Moore sanoi hiljaa. Heidän kätensä tärisevät. He värähtävät. He vetävät liipaisinta sen sijaan, että puristaisivat sitä. Hän katsoi häntä terävillä silmillään. Et tehnyt mitään noista. Ryhmittymäsi on tiivis. Laukaustesi on hallittuja. Hän piti tauon ja jotain muuttui hänen ilmeessään. Ei aivan hyväksyntää, mutta tunnistusta. Sinulla on luontaista lahjakkuutta. Useimmilla ihmisillä ei ole. Se tarkoittaa, että sinun pitäisi kehittää sitä. Seuraavien viikkojen aikana Annesley ilmestyi paikalle joka tiistai ja torstai-ilta. Koulutus muodostui rytmiksi, jota hän odotti. Hänen logistiikkatyönsä oli tärkeää, mutta myös monotonista. Samat laskentataulukot, samat varaston laskennat, samat raportit arkistoituna samassa muodossa. Ampumarata oli erilainen. Siellä oli välitöntä palautetta. Joko luoti meni sinne, minne hän oli tarkoittanut, tai ei. Ei epäselvyyttä, ei paperityötä, vain fysiikkaa ja taitoa ja keskittymistä. Morse opetti hiljaisella intensiteetillä. Hän selitti tarkkuusammunnan tiedettä. Miten tuuli vaikuttaa luodin lentorataan? Miten lämpötila muuttaa ruudin palamisnopeutta? Miten väärällä hetkellä hengittäminen voi siirtää osumapistettä useilla senttimetreillä? 3. viikolla hän esitteli hänelle erilaisia asejärjestelmiä. M244-4 B-konekivääri, M249 ryhmän automaattikivääri. Jokaisella oli erilaiset ominaisuudet, erilaiset rekyylimallit, erilaiset tehokkaat kantamat. Sitten 6. viikolla hän toi jotain erilaista. ZA-10 puoliautomaattinen tarkka-ampujajärjestelmä oli penkillä kuin tarkkuusmekaniikan osa, mikä se juuri olikin. Pidempi kuin M4, painavampi, tehokas kiikaritähtäin asennettuna päälle. Tämä ei ollut kivääri luotien ruiskuttamiseen läheltä. Tämä oli kirurgiseen tarkkuuteen äärimmäisillä etäisyyksillä. Morse käsitteli sitä kunnioituksella. 7,62 mm NATO, tehokas kantama 800 metre, puoliautomaattinen, joten voit ampua luoteja nopeammin kuin lukkokäyttöisillä järjestelmillä. Hän katsoi häntä, mutta se vaatii täydellistä liipaisinkuria. Mikä tahansa värähdys kertautuu kiikarin läpi. Hän asetti tauluja 300 jardin etäisyydelle. Pieniä pisteitä etäällä. Annesley asettui aseen taakse. Kiikari toi maailman tarkkaan fokukseen. Hän näki yksittäisiä niittien reikiä paperitaulussa. Suurennetun näkymän kautta 300 jaardia tuntui 50 jaardilta. Morrisin ääni oli rauhallinen hänen vieressään. Hengitä hitaasti. Päästä puolet hengityksestä ulos. Pidätä. Purista. Kivääri potkaisi kovemmin kuin M4. Pamaus oli kovempi, syvempi. Kiikarin läpi Annesley näki luodin lävistävän paperin hieman keskustan vasemmalta puolelta. Tuuli, Moore sanoi. Et ottanut huomioon sivutuulta. Yritä uudelleen. Hän teki säädön. Toinen laukaus osui täsmälleen keskelle. Istunnon loppuun mennessä hän oli saanut 90 luodista 6 tuuman ympyrän sisään 300 jaardin etäisyydelle. Hänen olkapäätään särki rekyyli. Hänen silmänsä olivat väsyneet kiikarin läpi tuijottamisesta, mutta jokin hänen sisällään tuntui tyytyväiseltä ja rauhalliselta tavalla, jolla se harvoin oli. Morse oli hiljaa heidän puhdistaessaan aseita. Lopulta hän puhui katsomatta häneen. Voisit tehdä tästä ammatin. Tarkka ampujakoulu. Tarkkuusammunnan kurssit. Hän piti tauon. Sinulla on siihen temperamentti. Kärsivällisyys, ei egoa. Kyky pysyä paikallaan ja odottaa. Annesley nauroi epämukavasti ehdotukselle. Olen tyytyväinen logistiikkaan. Minun ei tarvitse olla sankari. Kyse ei ole sankaruudesta. Morrisin ääni oli terävä, mutta Morsen sanat jäivät hänen mieleensä. Hän mietti niitä inventaariotehtäviään tehdessään. Hän mietti niitä yöllä vuoteessaan maatessaan, kuunnellen aavikon tuulen ulvontaa ulkona.
Voisiko hän todella tehdä enemmän kuin vain laskea luoteja? Kysymys tuntui vaaralliselta, kuin oven avaamiselta, jota hän ei ehkä pystyisi sulkemaan. Syyskuu alkoi kääntyä lokakuuksi. Harjoitusleirit jatkuivat. Aninsleyn taidot paranivat tasaisesti. Enemmän alettiin opettaa hänelle edistyneitä konsepteja. Miten laskea luodin putoamista äärimmäisillä etäisyyksillä, miten lukea harhautusta kiikarin läpi tuulen arvioimiseksi, miten maan pyörimisestä johtuva Coriolis-ilmiö voi siirtää luoteja yli 1000 jaardin etäisyyksillä. Eräänä iltana, erityisen hyvän harjoitusleirin jälkeen, Morse kutsui hänet istumaan autonsa takaluukun päälle. Hän otti 2 vesipullon jääkaapista ja ojensi toisen hänelle. He istuivat hiljaa, katsellen auringon laskua aavikon yllä. Taivas muuttui oranssiksi ja violetiksi. Tässä valossa voisi melkein unohtaa sodan, joka käy aivan räjähdyssuojien takana. Minulla oli tytär, Morse sanoi yhtäkkiä. Hän olisi nyt noin sinun ikäisesi, 24, 25. Aninsley kääntyi katsomaan häntä, yllättyneenä. Hän ei koskaan puhunut henkilökohtaisista asioista. En ole puhunut hänelle 6 vuoteen. Hän sanoi, että valitsin armeijan perheen sijaan. Sanoi, etten ollut koskaan läsnä silloin, kun se oli tärkeää. Hän on luultavasti oikeassa. Hän otti pitkän kulauksen vettä. Annoin armeijalle 25 vuotta. Palvelin Grenadassa vuonna 83, Panamassa 89, Desert Stormissa 91. Tulin kotiin arpien ja tarinoiden kanssa, mutta missasin syntymäpäiviä ja valmistujaisia ja joka hetken, joka hänelle oli todella tärkeä. Morse kääntyi katsomaan Aninsleyä, hänen silmänsä olivat kosteat. Vaimoni kuoli syöpään vuonna 2008. Tyttäreni ei edes soittanut kertoakseen minulle ennen kuin 3 päivää hautajaisten jälkeen. Silloin tiesin, että olin epäonnistunut niissä asioissa, joiden piti olla tärkeimpiä. Aninsley ei tiennyt mitä sanoa. Hän ei ollut koskaan nähnyt tätä puolta hänestä. Haavoittuvia, särkyneitä osia, kovan ulkokuoren alla. Miksi kerrot minulle tämän? Hän kysyi hiljaa. Koska muistutat minua hänestä. Samaa päättäväisyyttä, samaa hiljaista voimaa. Hän katsoi pois, takaisin auringonlaskuun. Sinun opettamisesi tuntuu toiselta mahdollisuudelta. Kuin ehkä voisin tehdä oikein jonkun hyväksi, vaikka epäonnistuin hänen kanssaan. Tuon tunnustuksen paino laskeutui heidän väliinsä. Ansley ymmärsi yhtäkkiä, miksi Morse oli investoinut niin paljon aikaa näihin harjoitusleireihin. Miksi hän oli ilmestynyt joka viikko, vaikka oli eläkkeellä, eikä hänellä ollut mitään virallisia velvollisuuksia. Miksi hän välitti niin paljon siitä, kehittikö hän kykyjään. Hän ei ollut vain oppilas. Hän oli sijainen tyttärelle, jonka hän oli menettänyt. Olen pahoillani, Aninsley sanoi, koska mikään muu ei tuntunut riittävältä. Älä ole pahoillasi. Älä vain tuhlaa sitä, mitä sinulla on. Moore nousi jäykästi seisomaan, hänen huono jalkansa sai hänet ähkimään. Lahjakkuus on harvinaista, tarkoitus on harvinaisempaa. Jos löydät molemmat yhdessä, pidät niistä kiinni. Lokakuun puolivälissä uutiset operaatio Valkyriasta saapuivat. Briefaus pidettiin suojatussa huoneessa, jonka seinät olivat täynnä karttoja. Aninsley istui takana muiden tukkihenkilöstöön kuuluvien kanssa, yrittäen ymmärtää taktisia päällekkäisyyksiä ruudukkokoordinaateissa. Luutnantti Boone Garrett seisoi huoneen edessä. Hän oli kompakti mies 30-vuotiaana, jolla oli vahva Alabaman aksentti ja sellainen hiljainen itseluottamus, joka tuli vuosikymmenen johtamisesta taistelussa. SEAL-joukkueen operaattori. Sellainen sotilas, joka sai vaikean näyttämään vaivattomalta. Hän selitti tehtävän kliinisellä tarkkuudella. Tiedustelutiedot osoittivat Talibanin asevaraston 18 mailia tukikohdasta pohjoiseen. Korkean arvon kohde vahvistettu paikan päällä. 14 miehen SEAL-joukkue tunkeutuisi helikopterilla pimeyden turvin. He lähestyisivät rakennusta jalkaisin, neutralisoisivat vihollissotilaat ja poistuisivat ennen aamun koittoa. Tehtävä vaati tukkihenkilöstöä, joku hallinnoimaan ammustäydennystä, joku kantamaan lisälääkintälaitteita, joku joka voisi pysyä lähellä toimintaa, mutta ei panikoisi paineen alla. Garrettin silmät skannasivat huonetta. Tarvitsen vapaaehtoisen logistiikasta, jonkun luotettavan, joka ei jäädy, jos asiat mutkistuvat. Aninsleyn käsi nousi, ennen kuin hän tietoisesti päätti nostaa sen. Garrett nyökkäsi. Grant,
Olet listalla. Raportoi asevarastolle huomenna klo 2200 varusteiden jakelua varten. Siinä se oli. Ei keskustelua, ei epäilyjä. Hän oli vapaaehtoisesti ilmoittautunut, ja nyt hän oli sitoutunut. Briefauksen jälkeen Morris tapasi hänet rakennuksen ulkopuolella. Hän ei sanonut mitään pitkään aikaan, vain katsoi häntä ilmeellä, jota hän ei osannut täysin lukea. Sinun ei tarvitse tehdä tätä, hän sanoi lopulta. Logistiik-asiantuntijoiden ei tarvitse mennä ulkorajan ulkopuolelle. Tiedän. Tuntui oudon rauhalliselta koko asian suhteen, mutta he tarvitsevat jonkun luotettavan. Olet sanonut minulle viikkoja, että olen kykenevämpi kuin luulen. Ehkä on aika todistaa se. Moore tutki hänen kasvojaan. Sitten hän kurotti takkinsa sisään ja veti esiin pienen nahkaisen muistikirjan. Kansi oli kulunut sileäksi vuosien käsittelystä. Hän painoi sen hänen käsiinsä. Aloitin tämän kirjoittamisen vuonna 1983. Jokainen oppitunti, jonka opin kantapään kautta. Jokainen virhe, joka melkein tappoi minut. Jokainen viisaus, joka oli vaivan arvoinen. Annesley avasi sen varovasti. Sivut olivat täynnä luonnoksia, laskelmia, käsinkirjoitettuja havaintoja, tuulivärähtelytaulukoita, etäisyysarviointitekniikoita, muistiinpanoja hengityksen hallinnasta ja liipaisimen kurinalaisuudesta. En voi ottaa tätä, hän protestoi. Tämä on sinun. Se on nyt sinun. Morsen ääni oli vakaa. Luota siihen, mitä olen opettanut sinua. Olet valmis enemmän kuin vain laatikoiden kantamiseen. Olet aina ollut valmis. Tarvitsit vain oikeat olosuhteet nähdäksesi sen. Hän puristi hänen olkapäätään kerran kovaa, sitten käveli pois katsomatta taakseen. Yönä ennen tehtävää Annesley makasi vuoteessaan, tuijottaen kattoa. Tuuletin pyöri hitaasti yläpuolella, liikutteli kuumaa ilmaa laiskoissa ympyröissä. Hän kuuli muiden sotilaiden hengitystä läheisissä vuoteissa, heidän liikkumistaan, yhden henkilön puhuvan hiljaa unissaan. Hän ajatteli vanhempiaan Montanassa. Hänen isäänsä, jonka selkä oli pilalla, istumassa olohuoneessa katsomassa televisiota, koska seisominen sattui liikaa. Hänen äitiään, joka arvioi papereita keittiön pöydän ääressä. Hänen lukulasinsa liukuivat alas nenältään. Hänen nuorempaa veljeään, joka aloitti yhteisöopiston ja teki 2 työtä maksaakseen sen. Heillä ei ollut aavistustakaan, mitä hän oli aikeissa tehdä. He luulivat hänen laskevan tarvikkeita turvallisessa varastossa. He luulivat hänen olevan turvassa. Ehkä hän olisi turvassa. Briefaus teki siitä kuulostavan suoraviivaiselta. Pysy 50 jaardin päässä toiminnasta, jaa ammuksia tarvittaessa. Sealit hoitaisivat vaarallisen työn. Mutta jokin Morsen silmissä, kun hän antoi hänelle muistikirjan, vihjasi, että hän tiesi paremmin. Vihjasi, että suunnitelmat harvoin selviävät yhteydestä todellisuuteen. Annesley veti muistikirjan tyynyn alta ja selasi sitä heikon paristokäyttöisen lyhdyn valossa, sivu toisensa jälkeen täynnä kovalla työllä ansaittua tietoa. Sisäpuolen takakannessa hän löysi kaiverruksen, jota hän ei ollut aiemmin huomannut. Kirjoitettuna Morsen huolellisella käsialalla, Annesley, tulet kohtaamaan seinän. Kaikki kohtaavat. Kun haluat luovuttaa, muista, että ainoa epäonnistuminen on lopettaa ennen kuin olet valmis. Kaikki muu on vain väliaikainen takaisku. Sinulla on tämä. Sinulla on aina ollut tämä. Callahan Morse. Päivätty 14. syyskuuta. Päivä ennen kuin hän oli nostanut kätensä ilmoittautuakseen tähän tehtävään. Hän oli tiennyt, jotenkin hän oli tiennyt, että hän päätyisi tänne. Helikopterimatka kohti operaatioaluetta tuntui laskeutumiselta helvettiin. Annesley istui Black Hawkissa 14 siilin ympäröimänä, jotka tarkistivat aseitaan mekaanisella tehokkuudella. Kukaan ei puhunut. Ainoat äänet olivat roottorien lapojen iskut yön ilmaan ja satunnainen radioliikenteen rätinä lentäjien välillä. Oli 12. syyskuuta kello 0:30. Aavikko levittyi mustana ja tyhjänä alapuolelle, näkyvissä vain tummempina muotoina tummaa taivasta vasten. Tähdet yläpuolella paloivat kristallin kirkkaalla selkeydellä. Annesley tarkisti varusteensa 100 kertaa. 320 kappaletta 7,62 mm ammusta, jaettuna 16 lippaaseen liivissään. Lääketieteellinen traumapakkaus kiinnitettynä reiteensä. 6 litraa vettä. M4-karbiini ladattuna täydellä lippaalla. Varmistin päällä. Piipu osoittaen alaspäin. Kaikki paikoillaan.
Kaikki laskettu. Häntä vastapäätä istui korporaali Garrett Sullivan. Kaikki kutsuivat häntä Reaperiksi, vaikka Annesley ei tiennytkään miksi. Hän oli 28-vuotias Montanasta, kuten hänkin, ja hänellä oli sellainen jäinen tyyneys, joka ei koskaan tuntunut murtuvan olosuhteista riippumatta. Hänen pääaseensa oli MZ-10 SAS, sama tarkkuuskivääri, jolla Morse oli häntä kouluttanut. Sullivan huomasi hänen katseensa ja nyökkäsi kerran. Ei sanoja tarvittu, vain tunnustus kahden ihmisen välillä, jotka olivat kotoisin samoista kylmistä vuorista ja olivat jostain syystä päätyneet tälle kuumalle aavikolle valmistautuen tekemään väkivaltaa. Helikopteri kallistui hieman, säätäen kurssia. Annesleyn vatsassa muljahti. Hän tarttui turvavyöhön ja keskittyi hengittämään hitaasti. Sisään nenän kautta, ulos suun kautta, kuten Morse oli häntä opettanut. Luutnantti Garrettin ääni kuului kaikkien kuulokkeisiin. Rauhallinen, ammattimainen. 5 minuuttia tunkeutumiseen. Viimeiset tarkistukset. Seelit liikkuivat täydellisessä synkronoinnissa. Tarkistivat lippaita, säätivät yönäkökiikareita, kiinnittivät varusteita, jotka saattaisivat kolista tai liikkua liikkeen aikana. Nämä miehet olivat tehneet tämän satoja kertoja. Heille tämä oli rutiinia. Anlille se ei ollut millään tavalla rutiinia. 2 minuuttia jäljellä, maailma räjähti. Lentäjän ääni särkyi äkillisellä kiireellä. RPG, käänny oikealle. Helikopteri nytkähti voimakkaasti sivulle. Avoimesta ovesta Annesley näki valojuovia syöksymässä alas pimeydestä. Jäljitysluoteita, kymmeniä, vihreitä sormia, jotka kurkottivat lentokoneeseen tappavalla tarkoituksella. Näin ei pitänyt käydä. Tiedustelubriefaus oli sanonut, että alue olisi tyhjä, kunnes he saavuttaisivat rakennuksen. Joku oli mennyt pieleen. Kuolemaan johtavasti pieleen. Luutnantti Garrett huusi käskyjä, mutta sanat katosivat kaaukseen. Ääni kuin ukkonen iskemässä metalliin. Helikopteri tärähti. Varoitusvalot vilkkuivat punaisina koko matkustamossa. Palavan hydraulinesteen haju täytti Annesleyn sieraimet. Lentokone pyöri. Horisontti kallistui mahdottomiin kulmiin. Anneslyn pää iskeytyi seinään valjaista huolimatta. Tähdet räjähtivät hänen näkökenttänsä eteen. Hänen korvansa täyttyivät korkea-äänisestä vingunnasta, joka peitti kaiken muun. Maa syöksyi vastaan. Lentäjä taisteli hallinnasta, käyttäen kaikkia temppujaan pitääkseen heidät ilmassa. Black Hawk tasoittui viime hetkellä, mutta laskeutuminen oli brutaali yli kaiken, mitä Angley oli kuvitellut. Törmäys. Metalli ulisi, lentokone pomppasi kerran, kahdesti, sitten liukui sivuttain kivikkoista hiekkaa pitkin. Ääni oli apokalyptinen. Roottorin lavat hajosivat, tukirakenteet taipuivat, pölypilvi nielaisi kaiken. Sitten hiljaisuus. Kauhea, soiva hiljaisuus. Annesleyn kädet liikkuivat automaattisesti. Avaa valjaat, ota kivääri. Tarkista vammat. Hänen päänsä jomotti. Veri valui jostain hänen päänahastaan, mutta hän pystyi liikkumaan. Hän pystyi ajattelemaan. Sealit olivat jo liikkeellä, virraten ulos vaurioituneesta helikopterista yöhön. Luutnantti Garrett raahasi tajuttoman lentäjän ulos hänen istuimeltaan. Perämies verenvuoti päästä, mutta oli tajuissaan sen verran, että pystyi kompastelemaan. Luodit alkoivat viuhua ilmassa, lähellä kulkevien luotien tunnistettava rätinä. Vihollissotilaat olivat nähneet onnettomuuden. He olivat tulossa. Annesley kompasteli ulos helikopterista jaloillaan, jotka eivät tuntuneet täysin olevan hänen kehonsa jatkeena. Aavikko levittyi kaikkiin suuntiin kylmien sekunneissa, kivääri puhui. Syvä jyrähdys kaikui aavikolla. Tauko. Toinen jyrähdys. Pimeyden läpi kapinalliset alkoivat pudota etäisyyksiltä, joita Annesley tuskin näki. Hän pudottautui hiekalle sotilaan viereen ja avasi tarvikepakkauksensa. Tämä oli hänen työtään. Jakaa ammuksia, pitää taistelijat varustettuina. Hän ryömi asemalta toiselle, toimittaen tuoreita lippaita ja keräten tyhjiä. Luodit potkivat hiekkaa hänen ympärillään. Yksi luoti kulki niin läheltä, että hän tunsi ilman siirtymisen poskeaan vasten. Mutta hän jatkoi liikkumista, koska tätä varten hän oli kouluttautunut. Tämän takia hän oli vapaaehtoisesti ilmoittautunut. Tee työsi. Älä mieti, tee vain työsi. Sullivanin kivääri jatkoi järjestelmällistä työtään. 80 sekunnin välein toinen jyrähdys. Toinen kapinallinen eliminoitu. Hän oli heidän pelastusrenkaansa.
Niin kauan kuin kivääri jatkoi puhumista, se piti vihollisen etäisyydellä, jolta he eivät voineet tehokkaasti hyökätä. Sitten kello 03.12 kaikki muuttui. Sullivan siirtyi saadakseen paremman kulman kapinallisten konekivääripesäkkeeseen, joka oli alkanut löytää heidän kantamaansa. Hän paljasti itsensä vain hetkeksi. Vain yhden hetken. Lähestyvän luodin räsähdys oli erilainen kuin muut. Terävämpi, keskittyneempi. Toisella puolella ollut tarkka ampuja oli odottanut juuri tätä tilaisuutta. Luoti löysi raon Sullivanin olkapään ja hänen luotiliivinsä levyn välistä. Isku pyöräytti hänet ympäri ja paiskasi hänet kallioita vasten. Hänen M10 SAS-kiväärinsä kilisi pois kivikkoa pitkin. Veri alkoi levitä tummana hänen univormuaan pitkin. Markus liikkui ennen kuin Sullivan osui maahan. Taistelulääkintähenkilö peitti 30 jalkaa sekunneissa. Lääkintäpaketti jo käsissään, hän saavutti Sullivanin ja alkoi välittömästi työtä. Paine haavaan, täyttäen sen nopealla verenvuotoa tyrehdyttävällä sideharsolla, aloittaen suonen sisäisen tiputuksen yhdellä kädellä, samalla kun ylläpitää painetta toisella. Sullivan oli tajuissaan, mutta shokissa. Annesley kuuli hänet asemaltaan. En voi ampua. Kivääri. Luutnantti Garrettin ääni leikkasi radioliikenteen läpi. Kiireellinen, mutta hallittu. Tarvitsemme tuon aseen aseman aktiiviseksi. Sullivan on maassa. Kuka voi ampua? Kukaan ei vastannut. Muut siilit olivat täysin kiinni omilla sektoreillaan. Markus hoiti Sullivanin hoitoa. Lentäjät olivat haavoittuneet. Ja vihollinen, aistiessaan tuon tuhoisan tarkkuustulen menetyksen, oli rohkaistumassa, lähestymässä, heidän laukauksensa tarkentuen. Annesley tuijotti M1 SAS-kivääriä, joka makasi hylättynä kallioilla 30 jalan päässä. Tähtivalo välähti kiikarin päällä. Tuo kivääri oli hallinnut koko taistelukenttää. Joka kerta kun se puhui, kapinalliset kuolivat, tai menivät suojaan, tai menettivät rohkeutensa. Nyt se oli hiljaa. Tuon kiväärin kautta Sullivan oli suojellut kaikkia. Ilman sitä heidät olisi ylivoimattu muutamassa minuutissa. Morsen ääni kaikui hänen muistoissaan. Olet valmis enempään kuin tiedät. Hänen ruumiinsa liikkui ennen kuin hänen tietoinen mielensä ehti kiinni. Hän pudotti tarvikepakkauksensa. Hänen jalkansa kantoivat häntä kiemurtelemalla ylös kallioista kohti Sullivanin asemaa. Hän kuuli luutnantti Garrettin huutavan jotain takanaan, mutta sanat eivät rekisteröityneet. Oli vain kivääri, vain tarve. Hänen kätensä sulkeutuivat M110 SAS-S:n ympärille. Painava, tuttu kaikista harjoitusistunnoista. Mutta tämä ei ollut FOB Griffin harjoitusalue. Tämä oli todellista. Tämä oli elämää ja kuolemaa. Annesley asettui täsmälleen siihen paikkaan, missä Sullivan oli ollut, kallioiden taakse. Korkea asema antoi hänelle selkeän näkymän lähestymisteille. Hän painoi silmänsä kiikariin ja maailma suureni dramaattisesti. Tuon voimakkaan optiikan läpi hän näki kaiken. Yksittäiset kasvot 350 metrin päässä, parrakkaat miehet käärityissä kafioissa ja AK-47 kivääreissä, nuoria ja vanhoja miehiä. Jotkut näyttivät pelokkailta, jotkut määrätietoisilta. Kaikki yrittivät tappaa hänet ja kaikki, joiden kanssa hän taisteli rinnakkain. Hänen kätensä tärisivät. Ristikko värisi villisti näkökentässään. Tämä oli täysin erilaista kuin paperitaulujen ampuminen. Siellä alhaalla oli todellisia ihmisiä. Todellisia ihmisiä, joilla oli perheitä ja historiaa ja tulevaisuutta. Yksi heistä asetti PKM-konekivääriä suuren kallion taakse. Jos tuo ase avaisi tulen, se repisi SEAL-asemat läpi kuin moottorisaha paperin. Anli keskitti ristikon taistelijan rintaan. Hänen hengityksensä tuli rikkonaisina haukkuina. Hän yritti muistaa kaiken, mitä Morse oli opettanut. Hengitys, liipaisimen hallinta, loppuun asti. Älä ajattele kohdetta ihmisenä. Keskity mekaniikkaan. Vain lihasmuisti ja harjoitus. Hän veti henkeä, päästi puolet ulos, piti loput. Hänen sormensa otti liipaisimen löysyyden. Tasainen paine. Tasainen. Kivääri potkaisi kovaa olkapäätä vasten. Jyrähdys kaikui aavikolla. Kiikarin läpi hän katseli kapinallisen putoavan. PKM-konekivääri vaikeni ennen kuin se ehti ampua laukaustakaan. Hän oli juuri tappanut ihmisen. Annesley odotti kauhua, syyllisyyttä, jotain ylivoimaista tunnereaktiota. Mutta oli vain outo tunnottomuus välittömässä, kiireellisessä tarpeessa löytää seuraava kohde.
koska ihmiset olivat riippuvaisia hänestä, koska tämä oli hetki, koska hän piti linjaa. Hänen kätensä työskentelivät luistin liikkeen, lataamalla uuden patruunan. Tyhjä hylsy poistui ja kilisi kallioita vasten. Hän skannasi seuraavaa uhkaa. Taistelija juoksi asemien välillä. Paljastettuna. Hän johti sitä hieman kompensoidakseen sen liikettä. Ampui. Hän putosi kovasti. Kivääristä tuli hänen ruumiinsa jatke. Lataa. Tähtää. Hengitä. Ammu. Jokainen laukaus oli erillinen tehtävä, joka vaati täydellistä keskittymistä. Hän lopetti ajattelemasta kokonaisuutta. Oli vain kiikarinäkymä ja liipaisin. Hänen asemansa alapuolella hän kuuli luutnantti Garrettin radiossa. Yllätys hänen äänessään, mutta myös hyväksyntä. Grant on aseen puolella. Joku sai Grantin aseen puolelle. Hän ei korjannut häntä. Sillä ei ollut väliä. Kaikki millä oli väliä, oli seuraava laukaus. Vihollisen taistelijat alkoivat saada uhreja korkealta tarkkaampujan asemalta ja tajusivat, että amerikkalainen tarkkaampuja oli jälleen aktiivinen. Heistä tuli varovaisempia, pysyen suojassa, rajoittaen paljastumista. Tämä oli juuri sitä, mitä sielit tarvitsivat. Hengitysrakoa, mahdollisuus järjestäytyä uudelleen. Anninsley siirsi huomionsa korkean arvon kohteisiin. Viholliskomentaja ohjaamassa taistelijoita vaurioituneen ajoneuvon takaa. Kantama noin 520 jaardia. Tuuli olematon. Hän säätää kohdistuspistettään hieman ylöspäin, kompensoidakseen luodin putoamista. Piti hengitystä, ampui. Komentaja putosi. Hänen ympärillään olevat taistelijat hajaantuivat sekasortoon. Ilman selvää johtoa heidän hyökkäyksensä muuttui epäjärjestyneeksi. Jotkut perääntyivät, toiset jatkoivat eteenpäin, mutta ilman koordinaatiota. Minuutit sekoittuivat. Anninsley menetti laskun laukauksistaan. Kivääri kuumeni toistuvasta tulesta. Hiki tippui hänen silmiinsä, vaikeuttaen näkemistä kiikarin läpi. Hänen olkapäätään särki rekyylistä, mutta hän jatkoi ampumista, koska pysähtyminen tarkoitti kuolemista. Luoti osui kiven senttimetrin päähän hänen päästään. Kivensirpaleet lensivät hänen kasvoilleen. Hän tunsi teräviä pistoksia, kun jokin leikkasi hänen poskeaan. Veri valui hänen kaulalleen, imeytyen kaulukseen. Hän siirtyi hieman ja jatkoi ampumista. Haava ei merkinnyt mitään. Mikään ei merkinnyt mitään, paitsi tämän aseman ylläpitäminen. Sitten hän kuuli kauneimman kuviteltavissa olevan äänen, helikopterin roottorien tunnusomainen vuh, vuh, vuh. Hän vilkaisi ylös ja näki 2 Apache-hyökkäyshelikopteria syöksymässä taivaan poikki kuin kostavina enkeleinä. Niiden läsnäolo muutti kaiken välittömästi. Apachet avasivat tulen tuhoisalla teholla. 30 mm ketjukonekiväärit tuottivat sen tunnusomaisen lintuäänen. Hydraraketit syöksyivät aseiden pylväistä ja räjähtivät kapinallisten asemien joukossa valtavalla väkivallalla. Vihollisen hyökkäys romahti välittömästi. Taistelijat hajaantuivat ja juoksivat yrittäen paeta ilmasta tulevaa hyökkäystä. Se oli ohi. Anninsley laski kiväärin. Koko hänen ruumiinsa alkoi täristä adrenaliinin laskun vuoksi. Jokainen lihas tuntui vedeltä. Hän lysähti kallioita vasten, yhtäkkiä tietoisena verestä kasvoillaan. Mustelmasta hänen olkapäällään, korviensa soimisesta. Luutnantti Garrett kiipesi hänen asemalleen. Hänen kasvonsa olivat pölyn ja hien peitossa. Veri värjäsi hänen univormuaan haavoista, joita hän ei ollut huomannut taistelun aikana. Hän katsoi häntä ilmeellä, jota hän ei voinut aivan lukea. Kunnioitus, ehkä, tai epäusko. Olet osunut. Hänen äänensä oli huutamisen käskyjä. Anninsley pyyhki verta kasvoiltaan kämmenselällään. Vielä kasassa, herra. Hän nyökkäsi hitaasti. Annoit meille hengitysrakoa, jota tarvitsimme. Sullivan on velkaa sinulle henkensä. Hän pysähtyi. Me kaikki olemme. Se oli kaikki, mitä hän sanoi. Mutta sanojen takana oleva paino oli valtava. Tulee SEAL-tiimin johtajalta, jolla on 15 vuoden taistelukokemus. Nuo sanat merkitsivät kaikkea. Hän kääntyi ja alkoi kiivetä takaisin alas. Pysähtyi puolimatkaan. Katsoi häntä takaisin. Sullivan on vakaa. Markus on paikannut hänet. Pelastit henkiä tänä yönä. Älä unohda sitä. Sitten hän oli poissa. Koordinoimassa evakuointia, ohjaamassa tiimiään, olemassa johtaja, jota hänen miehensä tarvitsivat. Anninsley istui yksin kallioilla Sullivanin kivääri sylissään. Aamunkoitto alkoi murtautua idässä.
Taivas muuttui mustasta syvän siniseen oranssiin. Kaunista ja kauheaa samaan aikaan. Hän oli tappanut ihmisiä tänä yönä. Ainakin 8, jotka hän pystyi vahvistamaan, ehkä enemmän. Kasvot olivat jo alkaneet hämärtyä hänen muistoissaan. Nuoria miehiä, vanhoja miehiä, taistelijoita, jotka luultavasti uskoivat puolustavansa kotimaataan hyökkääjiltä. Hän odotti syyllisyyden iskevän, kauhun, moraalisen kriisin, joka olisi pitänyt tulla ihmishenkien ottamisesta. Mutta kaikki mitä hän tunsi, oli uupunut tunnottomuus. Ja sen alla jotain muuta, jotain mitä hän ei halunnut tutkia liian tarkasti, tyytyväisyyttä. Tieto siitä, että hän oli suoriutunut äärimmäisessä paineessa, että hänen laukauksensa olivat olleet puhtaita ja tarkkoja, että hän oli tehnyt täsmälleen sen, mitä piti tehdä. Oliko se väärin? Pitäisikö hänen tuntea olonsa pahemmaksi? Evakuointihelikopterit tulivat sisään kovaäänisesti ja nopeasti. Medevac-linnut, joiden kyljissä oli punaiset ristit maalattuna. Turvatiimi perusti piirin, kun lääkintämiehet ryntäsivät haavoittuneiden luo. Sullivan meni ensin. He olivat saaneet hänet paareille, tiputuskannut roikkuivat tolppista. Markus käveli vieressä, antaen edelleen ohjeita omasta vammastaan huolimatta. SEAL-tarkka-ampujan kasvot olivat kalpeat verenhukan vuoksi, mutta hän oli tajuissaan. Kun he kantoivat häntä Anninsleyn aseman ohi, hän käänsi päätään ja kohtasi hänen katseensa. Hän ei sanonut mitään, nyökkäsi vain kerran. Tunnustus 2 tarkka-ampujan välillä. Tunnustus siitä, mitä hän oli tehnyt. Sitten Markus, taistelulääkintähenkilö, väitteli muiden lääkintähenkilöiden kanssa koko ajan, vaatien, että hän pystyi kävelemään, että hänen jalkahaavansa oli vähäpätöinen, että muut tarvitsivat hoitoa ensin. He jättivät hänet huomiotta ja kuormasivat hänet toiseen lintuun. Joka tapauksessa Anninsley laskeutui kallioilta vapisevin jaloin. Hänen ruumiinsa tuntui kuin se kuuluisi jollekin toiselle. Hän liikkui uupumuksen ja shokin sumussa, keräsi hajallaan olevat varusteensa, poimi tarvikepakkauksensa, laski lippaita ajattelematta. 12 tyhjää, 4 edelleen täyttä. Markus ilmestyi hänen viereensä ennen helikopteriin nousua. Hän otti Sullivanin kiväärin hänen käsistään hellästi, kunnioittavasti. Sullivan haluaa kiittää sinua itse, kun hän on leikkauksen jälkeen. Marksin kasvot olivat harmaat kivusta, mutta hänen silmänsä olivat kirkkaat. Veditte persettämme tulesta, Grant. Älä anna kenenkään sanoa toisin. Hän ontui kohti helikopteria, kääntyi vielä kerran. Lisäksi sinun kannattaa ehkä nähdä lääkäri tuon aivotärähdyksen takia. Sinulla on vakava päävamma, joka vuotaa kaikkialle. Anninsley kosketti päänahkaansa. Hänen kätensä tuli karmiinin punaisena. Hän työnsi ajatukset kauemmas, sillä se polku johti hulluuteen, lamaannukseen, kyvyttömyyteen toimia. Morris oli varoittanut häntä tästä. Kantamasi taakka, pimeässä näkemäsi kasvot, tekemisen hinta. Hän ei ollut ymmärtänyt silloin, mutta hän alkoi ymmärtää nyt. Fob Griffinissä kaikki tapahtui sumuna. Lääkinnällinen käsittely, lääkäri, joka valaisi valoja hänen silmiinsä ja kyseli päivämäärästä, nimestä ja sormien määrästä, 8 tikkiä poskessa, 12 lisää päänahassa, pahoinvointilääkettä aivotärähdykseen, määräys 48 tunnin lepoon. Anli nyökkäsi ja suostui kaikkeen. Sitten hän meni punkkaansa ja makasi täysin pukeissa tuijottaen kattoa, samalla kun hänen mielensä toisti jokaisen laukauksen valokuvamaisella tarkkuudella. Kasvo numero 1. Nuori mies hentoisella parralla, ehkä 20-vuotias, asensi PKM. Kaatui ensimmäisestä laukauksesta, keskelle massaa, puhdas tappo. Kasvo numero 2. Juoksija asemien välillä, keski-30, arpeutunut kasvot, näkyvissä jopa 300 metristä. Johti hänet täydellisesti, kaatoi hänet kesken juoksun. Kasvo numero 3. Komentaja, harmaa parta, auktoriteetti ryhdissään, eliminoitu ja koko hyökkäys romahti. Kuinka monta lisää? Hän oli menettänyt laskun 7 tai 8 jälkeen, mutta jokainen kasvot olivat poltettu hänen muistiinsa täydellisellä kirkkaudella. Nuoria ja vanhoja, peloissaan ja päättäväisiä, kaikki kuolleita hänen kädestään. Uni ei tullut, ei lähellekään. Hänen ruumiinsa oli uupunut, mutta hänen mielensä laukkasi kuin moottori suurimmalla vaihteella. Aina kun hän sulki silmänsä, hän näki kiikaritähtäimen kuvan. Tähtäin kohdistettuna ihmiskohteisiin, rekyylin potku,
Tieto siitä, että toinen ihminen oli lakannut olemasta hänen tekojensa vuoksi. Kello 0:40 hän antoi periksi yrittämästä nukkua. Käveli suihkutilaan ennen aamunkoittoa. Vesi oli polttavan kuumaa. Hän seisoi sen alla, kunnes hänen ihonsa punertui, hieroi kuivunutta verta hiuksistaan, katsoi vaaleanpunaista vettä pyörimässä viemäriin. Hän hankasi, kunnes hänen ihonsa tuntui raaalta, kunnes vesi oli kirkasta, mutta hän ei silti tuntenut oloaan puhtaaksi. Ihmetteli, tunteeko hän koskaan olevansa puhdas uudelleen. Ruokala oli melkein tyhjä Claw 0530. Annesley kaatoi itselleen kupin kahvia, joka maistui paristoakulta ja moottoriöljyltä. Istui nurkkapöydässä katsellen auringonnousua räjähdyssuojien yli. Muut sotilaat tulivat vähitellen sisään. Jotkut vilkaisivat häntä. Sana oli jo levinnyt siitä, mitä oli tapahtunut operaatio Valkyrien aikana. Logistiikkaspesialistista, josta oli tullut tarkka ampuja. Hän ei ollut enää näkymätön. Ei enää vain hiljainen tyttö, joka laski luoteja. Ihmiset näkivät hänet nyt eri tavalla. Näkivät jonkun, joka oli astunut esiin, kun se oli tärkeää. Näkivät soturin. Huomio sai hänet haluamaan kadota. Hän ei ollut soturi. Hän oli joku, joka oli tarttunut kivääriin, koska ei ollut muuta vaihtoehtoa. Joku, joka oli tehnyt sen, mitä oli tehtävä, ja nyt joutui elämään seurausten kanssa. Askelten äänet lähestyivät. Hän katsoi ylös ja näki kersantti Callahan Morsen seisovan pöytänsä vieressä. Hän ei pyytänyt lupaa, vain istui raskaasti alas, huonot jalkansa ojennettuina sivuille. Hänen sään kuluttamat kasvonsa osoittivat syvää huolta. Miten menee, lapsi? Anley kohautti olkapäitään, siemaisi kauheaa kahviaan. Olen kunnossa. Se on valhe. Morsen ääni oli lempeä, mutta tiukka. Kukaan ei ole kunnossa ensimmäisen taistelunsa jälkeen. Ei koskaan. He istuivat hiljaa hetken. Ruokala täyttyi vähitellen aamun henkilöstöstä, äänistä, tarjottimien kolinasta, sotilaselämän normaaleista äänistä, jatkuen huolimatta väkivallasta, joka oli tapahtunut vain tunteja sitten. Lopulta Morris puhui uudelleen. Grenada, 1983. Olin 37-vuotias. Ensimmäinen kerta, kun tapoin jonkun kiikaritähtäimen läpi. Annesley katsoi häntä. Hän tuijotti kahvikuppiaan, kuin se sisältäisi vastauksia. Kapinallinen 600 metrin päässä. Selvä laukaus. Täydelliset olosuhteet. Painoin liipaisinta, ja hän putosi. Morsen leuka kiristyi. Sitten oksensin asemamme taakse. Heitin suoleni ulos, samalla kun tarkkailijani teeskenteli, ettei huomannut mitään. Hän katsoi häntä. Hänen silmänsä olivat kosteat. Painajaisia kuukausia. Hänen kasvonsa toistuivat, miettien, olisinko voinut haavoittaa häntä sen sijaan. Miettien, oliko hänellä lapsia, itkisikö hänen vaimonsa, kun hän sai tietää hänen kuolleen. Hän pysähtyi. Syyllisyys melkein mursi minut. Anley tunsi jotain löystyvän rinnassaan. Tieto siitä, että tämä legendaarinen kouluttaja oli kokenut saman kauhun, jota hän tunsi. Helpottuuko se? Hänen äänensä kuului pienempänä kuin hän oli tarkoittanut. Ei. Morsen vastaus oli välitön ja rehellinen. Se ei koskaan helpotu, mutta opit kantamaan painoa paremmin. Opit laittamaan ne kasvot laatikkoon ja avaamaan sen vain, kun pystyt käsittelemään sitä. Hän nojautui eteenpäin. Tässä on se, mikä on tärkeää. Teit oikein oikeista syistä. Ne miehet yrittivät tappaa tiimisi. Suojelit heitä. Se ei ole murha. Se on sota. Ja sota on ruma ja kauhea, mutta joskus välttämätön. Näen heitä yhä, Anley, kuiskasi. Aina kun suljen silmäni. Näet niitä vielä pitkään, ehkä ikuisesti. Morse ojensi kätensä ja tarttui hänen käteensä. Mutta olet silti sinä. Olet silti se tyttö Montanasta, joka laskee luoteja ja on ylpeä siitä, että tekee asiat oikein. Se, mitä teit viime yönä, ei pyyhi sitä pois. Se lisää siihen. Hän vetäytyi, otti kulauksen kahvia, irvisti maulle. Menetin tyttäreni, koska en koskaan oppinut käsittelemään näitä asioita. En koskaan puhunut niistä. Pidän ne lukittuina sisälläni, kunnes ne myrkyttivät kaiken. Hänen äänensä särkyi. Älä tee virheitäni, Angley. Älä anna tämän kuluttaa sinua. Hänen etunimensä käyttö osui eri tavalla. Hän oli aina kutsunut häntä Grantiksi tai lapseksi. Tämä tuntui henkilökohtaiselta,
kuin isä puhuisi tyttärelle. Kyyneleet valuivat hänen sään kuluttamiin poskiinsa. Sinun opettamisesi on ollut lähimpänä lunastusta, mitä koskaan saan. Katsellessani, kuinka löydät kykysi. Nähdessäsi, kuinka sinusta tulee jotain poikkeuksellista. Hän katsoi häntä suoraan. Se merkitsee minulle enemmän kuin koskaan tiedät. Anninsley tunsi omien silmiensä kostuvan. Melkein sain ihmisiä kuolemaan. Jähmetyn hetkeksi ennen kuin tartuin siihen kivääriin. Mutta et jähmettynyt kauaksi aikaa. Toimit. Ja tuo teko pelasti Sullivanin hengen. Pelasti Markusin. Pelasti luutnantti Garrettin ja koko hänen tiiminsä. Morsen ääni oli kiivas. Yksi epäröinnin hetki on inhimillistä. Tärkeintä on se, mitä teit sen jälkeen. He istuivat yhdessä auringon noustessa korkeammalle. Morris jakoi lisää tarinoita. Hänen ensimmäinen tapponsa, hänen pahin tapponsa, miehet, jotka hän oli menettänyt, paino, jota hän kantoi joka päivä. Hän puhui raa'alla rehellisyydellä tarkka ampujan hinta, kasvoista, jotka eivät koskaan lähteneet, elämän ottamisen moraalinen laskelma, elämän suojelemiseksi. Ja hitaasti Anninsley alkoi ymmärtää, että se mitä hän tunsi, ei ollut väärin. Se oli hinta siitä, että teki jotain merkityksellistä. Sen hinta, että oli joku, joka seisoi, kun muut tarvitsivat sinua seisomaan. Mitä teen nyt? Hän kysyi lopulta. Jatka eteenpäin, päivä kerrallaan. Käsittele sitä, mitä tapahtui. Tunnusta painoja päätä, millainen ihminen haluat olla jatkossa. Hän nousi jäykästi. Minulla on vähän paperityötä tehtävänä, mutta haluan, että mietit jotain. Löysit eilen illalla, että pystyt asioihin, joihin useimmat ihmiset eivät pysty. Kysymys on, kehitätkö tuota kykyä vai käveletkö pois siitä? Hän käveli pois ennen kuin hän ehti vastata. Jätti hänet istumaan yksin ajatustensa ja kauheiden kahviensa kanssa. Seuraavat 3 päivää kuluivat sumussa. Anley yritti palata logistiikkatehtäviinsä, istui varastossa tuijottaen laskentataulukoita, mutta numerot tuntuivat merkityksettömiltä nyt. 700 luotia ammuksia. Kenelle välitti? Hän oli ampunut ehkä 20 luotia ja muuttanut koko taistelun lopputuloksen. Luotien laskeminen tuntui absurdin triviaalilta verrattuna niiden tehokkaaseen käyttöön. 4. päivänä tehtävän jälkeen luutnantti Garrett pyysi virallista kokousta. Anninsley ilmoittautui hänen toimistoonsa Klo 1400. Hänen vatsansa kouristeli hermostuksesta. Hän ei tiennyt mitä odottaa. Garrettin toimisto oli pelkistetty ja järjestetty. Karttoja seinillä. Yksi valokuva hänestä SEAL-tiiminsä kanssa. Ei henkilökohtaisia tavaroita sen lisäksi. Hän viittasi hänen istumaan. Miten parannut? Hän siirtyi suoraan asiaan. Ei pientä puhetta. Tikkejä kutittaa. Aivotärähdykset parempia. Selvitetty palvelukseen. Hän nyökkäsi, sekoitti joitain papereita pöydällään ja katsoi häntä suoraan. Suosittelen sinua pronssitähden saajaksi urhoollisuusmitalilla. Tekosi operaatio Valkyrien aikana pelastivat useita ihmishenkiä. Ilman jotakuta, joka miehitti tuota tarkka-ampujan paikkaa Sullivanin kaatumisen jälkeen, olisimme olleet ylivoimaisia. Anninsley avasi suunsa protestoidakseen, mutta hän nosti kätensä. Olen kirjoittanut 100 palkintolausekkeita. Tiedän, mikä ansaitsee tunnustusta. Mitä teit, oli poikkeuksellista. Piste. Hän nojautui taaksepäin. Mutta en siksi kutsunut sinua tänne. Hän poimi kansion. Olen tarkastellut koulutusrekisterejäsi, suorituspisteitäsi, arvioitasi kersantti Morselta. Hän katsoi häntä. Sinulla on luontaista lahjakkuutta tarkka-ampujana. Merkittävää lahjakkuutta, sellaista, jota ei pitäisi tuhlata tarvikkeiden laskemiseen. Tässä se tulee, Anninsley ajatteli. Tarjous, valinta. Oletko koskaan harkinnut siirtymistä taistelulajin, tarkka-ampujakoulun, tarkkuusampujakurssien pariin? Olen ajatellut sitä, Anninsley piti äänensä neutraalina. Mutta pidän logistiikasta. Se on tärkeää työtä. Olen hyvä siinä. Olet riittävä logistiikassa. Olet poikkeuksellinen ampumisessa. Garrettin ääni oli tiukka. Taistelu ei välitä työstäsi. Tittelistä. Kun tilanne vaatii toimintaa, joko astut esiin tai ihmiset kuolevat. Sinä astuit esiin. Se osoittaa luonnetta, osoittaa rohkeutta. Hän laski kansion. Tuen mitä tahansa päätöstä teet. Jos haluat pysyä logistiikassa,
Se on oikeutesi. Mutta haluan, että mietit tätä todella. Ei hetken pelkoa. Todellista harkintaa siitä, mihin pystyt. Anninsley tunsi päätöksen painon laskeutuvan harteilleen. Pysyä turvassa. Laskea luoteja. Elää ennustettavaa elämää. Tai omaksua jotain pelottavaa ja tarkoituksellista, joka saattaa murskata hänet. Kuinka paljon aikaa minulla on päättää? Viikko. Sen jälkeen tarvitsen vastauksen. Hän nousi, osoittaen kokouksen olevan ohi. Puhu ihmisille, joihin luotat. Mieti sitä ja tee sitten valinta, jonka kanssa pystyt elämään. Hän lähti hänen toimistostaan enemmän hämmentyneenä kuin tullessaan. Käveli tukikohdan yli päivien ajan. Hänen jalkansa veivät hänet varastoon tottumuksesta. Hän istui työpöydälleen ja tuijotti varastoluetteloita. 3 tunnin kuluttua hän ei ollut saavuttanut mitään. Numerot sulautuivat toisiinsa. Hänen mielensä pyöri samoissa kysymyksissä. Voisiko hän palata tähän sen jälkeen, kun oli kokenut sen, mitä oli kokenut? Voisiko hän istua turvallisesti varastossa tietäen, että hänellä oli kykyjä, jotka voisivat pelastaa ihmishenkiä kentällä? Tappaisiko tylsyys hänet? Söisikö hänen lahjakkuutensa kehittämättä jättämisen syyllisyys hänet elävältä? Sinä iltana hän löysi Markusin lääkintäasemalta. Hän hoiti sotilasta, jolla oli nyrjähtänyt nilkka, kun hän saapui. Lopetettuaan hän viittasi hänet pieneen toimistoonsa. He istuivat lääkintätarvikkeiden ja anatomian julisteiden ympäröiminä. Markus näytti väsyneeltä, mutta terveemmältä. Hänen jalkahaavansa parani, vaikka hän liikkui edelleen lievästi ontuen. Mikä sinua vaivaa, Grant? Hän selitti kaiken. Garrettin tarjous. Valinta turvallisuuden ja tarkoituksen välillä. Pelko tulla ihmiseksi, joka tappaa helposti. Pelko tuhlata lahjakkuuttaan. Markus kuunteli keskeyttämättä. Kun hän lopetti, hän oli hiljaa pitkän hetken. Liityin tavallisena lääkintämiehenä, hän sanoi lopulta. Ei taisteluaspiraatioita, halusin vain auttaa ihmisiä. Sitten ensimmäisellä komennuksellani jouduimme pahasti. Massiivinen uhrien tapahtuma. Löysin itseni hoitamasta haavoja tulen alla. Anninsley poistui hoitolaitokselta ja kiersi tukikohdan reunat. Hän katseli auringon laskevan erämaan ylle. Hän soitti kotiin satelliittipuhelimella. Äiti vastasi 3. soimisella. Kulta, oletko kunnossa? Kuulostat väsyneeltä. Olen kunnossa, äiti. Olen vain ollut kiireinen. Anninsley ei voinut kertoa hänelle tehtävästä, tappoista, mistään. Kuinka voi isä? Samoin kuin aina. Selkä vaivaa häntä yhä. Hän katsoo televisiota juuri nyt. Haluatko puhua hänelle? Ei, se on ihan okei. Halusin vain kuulla äänesi. He puhuivat tyhjänpäiväisyyksistä 20 minuuttia. Hänen veljensä yhteiskouluopinnot. Sää Montanassa, naapurien juorut, normaali elämä jatkui maailmassa, joka tuntui mahdottoman kaukaiselta. Puhelun päätyttyä Anninsley tunsi murskaavaa yksinäisyyttä. Hänen perheensä ei koskaan ymmärtäisi, mitä hän oli kokenut. He eivät voineet. Miten hän voisi selittää aseen ampumisen ihmiskohteisiin? Miten hän voisi kuvata sitä painoa, kun näki ihmisten kuolevan hänen käsiinsä? Jotkin kokemukset erottivat sinut niistä, joita rakastit, loivat kuiluja, joita ei voitu ylittää sanoilla. Hän oli yksin tämän päätöksen kanssa. Todella yksin. Seuraavat 2 päivää hän heittäytyi harjoitteluun, meni ampumaradalle joka ilta ja ampui satoja laukauksia. Hän rasitti kehoaan pitkillä juoksulenkeillä raskaiden reput kantaen. Hän yritti uuvuttaa itsensä riittävästi nukkuakseen ilman painajaisia. Se ei toiminut. Kasvot tulivat yhä, mutta ne olivat muuttumassa vähemmän teräviksi, vähemmän välittömiksi, alkaen haalistua muistin taustakohinaan. 6. päivänä Morse löysi hänet ampumaradalta. Hän katseli hänen ampumistaan 30 minuuttia sanomatta sanaakaan, vain tarkkaillen hänen ryhtiään, hengitystään, laukaustensa ryhmittymistä. Kun hän lopulta ammus oli loppu ja laski aseen, hän puhui. Ammuit eri tavalla nyt, tehokkaammin. Ei hukattuja liikkeitä. Hän pysähtyi. Taistelu tekee niin. Polttaa pois kaiken tarpeettoman. Anninsley laski aseen varovasti alas. En voi palata luotien laskemiseen. Olen yrittänyt. Se tuntuu merkityksettömältä nyt. Älä sitten palaa takaisin. Morsen ääni oli asiallinen. Jotkut ihmiset ovat syntyneet tiettyihin asioihin. Sinä olit syntynyt tähän. Olosuhteet vain paljastivat sen. Mitä jos epäonnistun? Mitä jos en selviä tarkka ampuja koulusta?
Olet jo todistanut, että selviydyt pahimmasta hetkestä. Koulu on vain koulu. Hän ojensi hänelle vesipullon. Olet toiminut tulen alla. Kaikki muu on helpompaa vertailun vuoksi. Mitä jos minusta tulee joku, joka tappaa tuntematta? Mitä jos menetän itseni? Morsen ilme pehmeni. Se on itse asiassa hyvä merkki. Se tarkoittaa, että sinulla on vielä ihmisyytesi. Päivä, jona lakkaat huolehtimasta siitä, on päivä, jona olet todella menettänyt itsesi. Hän istui penkille ja elehti hänelle liittymään hänen seuraansa. Kuuntele minua tarkasti. Tulet kantamaan noita kasvoja ikuisesti. Se on hinta. Mutta kannat myös tietoa siitä, että pelastit Sullivanin hengen, Markusin hengen, Garrettin ja koko hänen joukkueensa. Hänen äänensä oli kiivas. Niillä miehilläkin on perheet. Lapsia, joilla on yhä isät sinun tekosi ansiosta. Se merkitsee. Annesley tunsi jotain muuttuvan rinnassaan, painon asettuvan paikoilleen. Ei katoavaa, vain löytämässä oikeaa paikkaansa. Haluan tehdä tämän, hän sanoi hiljaa. Haluan mennä tarkka-ampujakouluun. Haluan kehittää tätä kykyä. Moore hymyili. Ensimmäinen aito hymy, jonka hän oli häneltä nähnyt. Tee se sitten, ja älä katso taaksesi. Seuraavana aamuna Annesley käveli luutnantti Garrettin toimistoon. Hän katsoi ylös papereistaan. Haluan tarkka-ampujakouluun, herra, jos tarjous on yhä voimassa. Garrettin ilme ei muuttunut, mutta jotain siirtyi hänen silmissään. Tyytyväisyyttä, ehkä, tai vahvistusta. Olen jo aloittanut paperityöt. Minulla oli tunne, että teit oikean valinnan. Hän otti esiin kansion. Armeijan tarkka-ampujakoulu Fort Benningissä. 7 viikkoa. Yksi korkeimmista hylkäysprosenteista armeijassa. Sinua tullaan painostamaan enemmän kuin koskaan ennen. Ymmärrän, herra. Ymmärrätkö? Hän nousi ja kiersi pöydän. Tämä ei ole harrastus. Tämä on täydellinen uranvaihto. Tulet ottamaan elämää säännöllisesti, kantamaan painoa, jota useimmat ihmiset eivät voi kuvitella. Ei ole paluuta, kun olet sitoutunut. Annesley kohtasi hänen silmänsä vakaasti. Kannatan jo painoa, herra. Kannattaa oppia kantamaan sitä kunnolla. Hän nyökkäsi hitaasti. Ilmoittautumispäivä on 15. joulukuuta. Se antaa sinulle 3 kuukautta aikaa valmistautua. Suosittelen, että käytät ne. Seuraavien 12 viikon aikana Annesley muutti itsensä. Hän juoksi 6 mailia joka aamu 60-paunaisella reput, harjoitteli Morsen kanssa joka ilta edistyneitä ballistiikkoja, tutki tuulen lukua ja etäisyyden arviointia, oppi Coriolis-ilmiöstä ja siitä, kuinka maan pyöriminen siirsi luoteja äärimmäisillä etäisyyksillä. Morse jakoi kaiken muistikirjastaan ja enemmän. Oppitunteja Grenadasta, Panamasta ja Desert Stormista. Viisautta ostettu verellä ja virheillä. Hän ei pidättänyt mitään. Yö ennen hänen lähtöään Fort Benningiin, Morse tapasi hänet lentokentällä. 0600. Kylmä aamuyö erämaassa. C-30 kuljetuskone oli kiitotiellä moottorit lämmeten. He seisoivat vastakkain. Vanha soturi ja nuori soturi, opettaja ja oppilas, isähahmo ja sijaistytär. Tee minut ylpeäksi, lapsi. Morsen ääni oli paksu tunteesta. Teen niin, kersantti. Lupaan. Annensleyn silmät kostuivat kyynelistä. Hän kieltäytyi antamasta niiden valua. Morse nosti kätensä tervehdykseen. Muodollinen, kunnioittava, lopullinen. Annesley palautti sen terävästi, kääntyi sitten ja käveli rahtirampille katsomatta taakseen, koska taakse katsominen rikkoisi hänet. C-130 nousi taivaalle. Annesley katseli ikkunan läpi, kun Fob Griffin kutistui alla. Morsen siluetti seisoi yksin kiitotiellä, kunnes tukikohta katosi kokonaan. Hän kääntyi eteenpäin. Fort Benning odotti. Tarkka ampujakoulu odotti. Tulevaisuus, jota hän ei olisi koskaan kuvitellut, odotti. Ja hän oli valmis kohtaamaan sen. Fort Benning, Georgia osui Annensleyin kuin shokki järjestelmään. Kuukausien jälkeen Afganistanin erämaassa kosteus tuntui kuin hengittäisi märän villan läpi. Sade putosi kylminä kaistaleina. Kaikki oli vihreää ja tiheää ja vierasta. Harjoitusalue ulottui metsäiseen maastoon, joka ei muistuttanutkaan kuivaa maisemaa, jossa hän oli oppinut ampumaan. Hän ilmoittautui 16. joulukuuta 2012 kantaen yhtä duffelpussia Morsen nahkaisessa muistikirjassa. 25 muuta opiskelijaa seisoi muodostelmassa tarkka ampujakoulun päärakennuksen ulkopuolella. Useimmat olivat miehiä,
jalkaväen veteraaneja monilla sijoituksilla, Ranger-joukkojen jäseniä taistelumerkeillä olkapäillään, merijalkaväen sotilaita, jotka näyttivät siltä kuin heidät olisi veistetty graniitista. 2 muuta naista seisoi muodostelmassa. Toinen oli pitkä ja kulmikas, lyhyet vaaleat hiukset. Toinen oli kompakti ja lihaksikas, iho tumma kuin mahonki. He eivät tervehtineet toisiaan. Kukaan ei tervehtinyt ketään. Kaikki olivat liian kiireisiä arvioimaan kilpailijoitaan. Mies ilmestyi päärakennuksesta. Hän liikkui taloudellisen sulavasti kuin joku, joka oli viettänyt vuosikymmeniä taistelussa. Keski 40-vuotias, arpeutunut kasvot, nenä ollut murtunut useita kertoja, vasen pikkusormi puuttui. Hänen silmänsä olivat kovat ja arvioivat. Olen kersantti ensiluokkainen Declan Harrow. Olen johtava opettajanne seuraavien 7 viikon ajan. Hänen äänensä kantautui muodostelman yli huutamatta. En välitä taustastasi, arvostasi tai sukupuolestasi. Olette kaikki yhtä arvottomia, kunnes todistatte toisin suorituksenne kautta. Hän käveli muodostelman vierestä, pysähtyi lihaksikkaan Ranger-sotilaan eteen, joka seisoi jäykässä valmiudessa. Tällä kurssilla on 70% hylkäysprosentti. Useimmat teistä putoavat pois. Se ei ole uhkaus, se on tilastollinen tosiasia. Hän jatkoi kävelyään. Sinua tullaan painostamaan rajojesi yli, unen puutteessa, aliravittuna, testataan tavoilla, jotka särkevät kehosi ja mielesi. Kysymys on, onko sinulla tahtoa jatkaa, kun jokainen olemuksesi kuitu haluaa luovuttaa? Hän pysähtyi muodostelman keskelle. Täällä ei ole osallistumispalkintoja. Ei kiitosta yrittämisestä. Joko täytät standardin tai epäonnistut. Tervetuloa helvettiin. Ensimmäinen viikko keskittyi ampumataidon perusteisiin. 300 jaardin pätevöinti ensimmäisenä päivänä. Vähintään 80 osumasta jatkaaksesi. Annesley näki 3 opiskelijan epäonnistuvan heti. Heidän laukauksensa levisivät maalitauluihin kuvioina, jotka paljastivat perustavanlaatuisia virheitä tekniikassa. Heidät palautettiin korjaavaan harjoitteluun. Voisivat liittyä myöhempään luokkaan. Todennäköisesti eivät. Annesley ampui täydellisesti. 10/10. Toinen naispuolinen opiskelija, vaalea, ampui myös täydellisesti. He tapasivat katseensa ensimmäistä kertaa. Lyhyt tunnustus. Ei sanoja tarvittu. Harrow käveli rivin vierestä, tarkistaen maalitauluja. Hän pysähtyi Annesleyn kohdalle, tutki tiivistä ryhmittymää, katsoi hänen kasvojaan, joissa oli paraneva arpi kivensirpaleista. Hän ei sanonut mitään, vain jatkoi matkaa, mutta hän näki tunnistuksen hänen silmissään. Hän tiesi, että hän oli nähnyt taistelua. Asekoulutus oli tyhjentävää. M24 tarkka ampujajärjestelmä, lukkokäyttöinen, 7,62 mm NATO, tehokas kantama 800 metri. He purkivat sen ja kokosivat sen silmät sidottuna. Oppivat jokaisen komponentin, jokaisen vikaantumispisteen, kuinka korjata toimintahäiriöitä pimeässä. Me-10 SAS tuntui tutulta Annesleyn käsissä. Hän oli ampunut Sullivanin asetta pahimmissa mahdollisissa olosuhteissa. Tämä luokkahuoneversio tuntui kesyltä verrattuna. Hän työskenteli Lukon toiminnalla varmuudella, joka tuli kokemuksesta, joka oli hankittu verellä. Toinen viikko esitteli kenttätaitoja, gillipukujen rakentaminen säkkikankaasta ja luonnon kasvillisuudesta. Annesleyn metodinen luonne palveli häntä hyvin. Hän mittasi langan välin tarkasti, sovitti värit tarkasti Georgian kasvillisuuteen, loi puvun, joka sulautui saumattomasti metsän pohjaan. Harrow tutki hänen työtään. Tämä näyttää museolta. Hyvin tehty, Grant. Ensimmäinen kehun, jonka hän oli häneltä kuullut. Se tuntui kuin voittaisi mitalin. Sitten tuli hiiviskelyharjoituksia, hetki, jolloin itseluottamus muuttui ylimielisyydeksi. Tehtävä tuntui suoraviivaiselta. Liiku 150 metsäisessä maastossa 2 aktiivisesti opiskelijoita etsivää Walker-ohjaajaa kohti. Saavuta ampumapaikka huomaamatta. Aikaraja 3 tuntia. Annesley oli ampunut täydellisesti koko viikon. Hän oli rakentanut parhaan giljepuvun luokassa. Hän oli todistanut itsensä todellisissa taisteluolosuhteissa. Tämä harjoitus tuntui lähes triviaaliselta verrattuna. Hän liikkui liian nopeasti, kärsimättömänä näyttääkseen taitonsa, luottaen siihen, että hänen luonnollinen lahjakkuutensa kantaisi hänet läpi. 100 metrin kohdalla
Walker puhalsi pillinsä. Terävä, kova, lopullinen. Kiinni. Nouse ylös, opiskelija. Anninsley nousi. Mutaa ja lehtiä putosi hänen gilliepuvustaan. Hänen kasvonsa paloivat häpeästä. Walker lähestyi. Hän oli vanhempi, harmahtava hiuksissa, silmät, jotka olivat nähneet kaiken, eivätkä olleet vaikuttuneet mistään. Mikä sinun nimesi on? Grant. Kersantti. No, Grant, sinä juuri sait itsesi ja koko joukkueesi tapettua. Kärsimättömyytesi, ylimielisyytesi, perusteiden kunnioittamatta jättäminen. Hän osoitti takaisin lähtöviivalle. Kävele takaisin ja mieti, mitä teit väärin. Häpeä kävely kesti ikuisuuden. Muut opiskelijat katselivat piilosta. Hän tunsi heidän silmiensä seuraavan häntä, tunsi heidän tuomionsa. Taisteluveteraani, joka ei selvinnyt perustason hiiviskelyharjoituksesta. Harrow odotti lähtöviivalla. Hänen ilmeensä oli pahempi kuin viha. Se oli pettymys. Mitä siellä tapahtui, Grant? Liikuin liian nopeasti, kersantti ensiluokkainen. Olin yli itsevarma. Kyllä, olit. Hän ristitti kätensä. Taistelu antoi sinulle väärän käsityksen kyvyistäsi. Luulet, että koska suoriuduit kerran tulen alla, olet hallinnut perusteet. Et ole. Olit onnekas ja onni loppuu. Sanat iskivät kovemmin kuin mikään kirous olisi iskenyt, koska ne olivat totta. Sinä yönä Anninsley makasi punkassaan toistaen epäonnistumistaan. Pilli, kävely takaisin. Hidas on sujuvaa, sujuva on nopeaa. Hätäily tappaa, tai tässä tapauksessa saa sinut kävelemään. Seuraavien 3 päivän aikana Anninsley harjoitteli pakkomielteisesti. Hän vietti 8 tuntia metsässä, liikkuen jäätikkömäisellä vauhdilla. Hän makasi liikkumattomana aluskasvillisuudessa hyttysten peittäessä jokaisen paljaan 4 senttimetrin ihostaan. Hän ei raapinut, ei liikkunut, vain hengitti ja odotti ja oppi kärsivällisyyttä solutasolla. Morsen sanat kaikuivat hänen muistissaan. Kärsivällisyys voittaa paniikin. Uudelleentesti tuli tammikuun 2. päivänä. Sama rata, samat kävelijät, eri Anninsley. Hän käytti 2 tuntia 40 minuuttia 150 metrin matkaan, liikkui 6 tuuman pätkiä hitaimmillaan, jähmettyi täysin, kun kävelijät kulkivat 10 jalan etäisyydeltä, tuli osaksi metsää sen sijaan, että olisi ollut jotain sen läpi liikkuvaa. Hän saavutti ampumapaikan huomaamatta, asettui kiväärinsä taakse, tähtäsi kiikarillaan. Täydellistä. Harrow odotti noutopisteessä. Hän katsoi häntä nyt eri tavalla. Pettymys oli poissa, sen tilalle oli tullut jotain vaikeammin määriteltävää. Kunnioitusta, ehkä parempi, paljon parempi. Hän itse asiassa hymyili. Pieni, lyhyt, mutta aito. Opit läksyn. 3. viikko toi unettomuuden. Satunnaisia herätyksiä LO 0200 0330 0445. Yllätysharjoituksia täydessä varustuksessa. 4 mailin juoksut, joita seurasi välittömästi aseen pätevyys. Tarkoitus oli testata, pystyivätkö he ylläpitämään ampumatarkkuutta uupuneina. Anninsley havaitsi, että uupumus teki kaikesta vaikeampaa. Hänen kätensä tärisivät, hänen näkönsä sumeni. Yksinkertaiset laskelmat kestivät 2 kertaa kauemmin, mutta Morse oli kouluttanut häntä tähän, oli puskenut häntä niissä iltaistunnoissa, kunnes hän tuskin pystyi seisomaan. Lihasmuisti säilyi, vaikka tietoinen ajattelu petti. Opiskelijat jatkoivat putoamista. 3. viikolla 26 vaista tuli 21. Loukkaantumiset veivät 2. Vapaaehtoiset keskeytykset veivät 2. Akateeminen epäonnistuminen vei 1, joka ei yksinkertaisesti pystynyt laskemaan tuulilukemaa paineen alla. Anninsley katsoi jokaisen lähtöä ristiriitaisin tuntein. Helpottunut, että hän oli yhä täällä, pelokas, että hän voisi olla seuraava. 4. viikko esitteli ravitsemuksellisia rajoituksia, vain MRSA, tarkoituksellista kalorivajetta, simuloiden kenttäolosuhteita, joissa ruokaa oli rajoitetusti ja tehtävä jatkui siitä huolimatta. Hunsley menetti 8 paunaa 2 viikossa. Hänen univormunsa roikkuivat löysinä, hänen kasvonsa muuttuivat kuihtuneiksi, mutta hänen ampumisensa pysyi tarkkana. 5. viikko toi kaupunkitoimintaa, mallikaupunkimaastoa 3-kerroksisine rakennuksineen kapeissa kujissa, rajoitetuin näkölinjoin, liikkuvin ajoneuvoin, ponnahdustauluin, jotka ilmestyivät ja katosivat sekunneissa. Tässä Anninsleyn matemaattinen mieli loisti, laskien kulmia rakennusten ikkunoiden läpi,
kompensoiden korkeuseroja, lukien kaupunkikanjonien häiritsemää tuulta. 3. kerroksen ikkuna, 15 griitaa alaspäin, 280 metri, tuuli olematon kaupunkikäytävässä. Hän teki laskelmat automaattisesti. Ampui. Täydellinen osuma. Harrow katseli takaa. Mielesi toimii nopeasti. Hyvät geometriset vaistot. Sitten tuli kriittinen testi. Tammikuun 24. päivä. 10 laukausta. 10 erilaista kaupunkiskenaariota. Täytyy osua 80 vähintään jatkaakseen. Annesley lähestyi ampumalinjaa hyvällä, itsevarmana, mutta ei yli itsevarmasti. Hän oli oppinut sen läksyn. Laukaus 1, puhdas osuma. Laukaus 2, osuma. Laukaus 3, ohi. Hän oli arvioinut väärin tuulen rakennusten välissä. Luoti meni 6 tuumaa oikealle. Hän tunsi paniikin nousevan. Työnsi sen alas, hengitti, keskittyi uudelleen. Laukaus 4, osuma. Laukaus 5, ohi. Hän säpsähti liipaisinta. Veti sen sijaan, että olisi puristanut. Aloittelijan virhe joltain, jonka pitäisi tietää paremmin. Paniikki kasvoi. 2 ohi jo, vain 1 lisää sallittu. Laukaus 6. Ohi. Täydellinen henkinen tyhjyys. Unohti kompensoida korkeutta. Luoti osui 2 jalkaa liian alas. 3 ohi, 70. Epäonnistuminen. Annesley laski aseen, tuntien itsensä tunnottomaksi. Hänen ympärillään muut opiskelijat suorittivat pätevyyttään. Brick ampui 90. Vaaleahiuksinen naisopiskelija ampui jälleen täydellisesti, mutta Annesley oli epäonnistunut. Harrow lähestyi, hän ei huutanut, ei kiroillut, vain katsoi häntä sillä tuhoisalla pettymyksellä. Nähdään muodostuksen jälkeen, Grant. Loput päivästä meni sumussa, luokkia etäisyyden arvioinnista, käytännön harjoituksia tuulen lukemisesta. Annesley kävi läpi rutiinin, mutta hänen mielensä oli muualla. Toistaen niitä 3 ohilaukausta, analysoiden mikä meni pieleen, ymmärtäen, että ongelma ei ollut tekninen, vaan henkinen, hän tukehtui paineen alla. Muodostuksen jälkeen hän ilmoittautui Harrowen toimistoon. Hän istui paperipinon ja ampumaradan karttojen peittämän pöydän takana, viittasi häntä istumaan. Haluatko kertoa minulle, mitä siellä tapahtui? Tukehtuin. Kersantti ensiluokkainen menetti keskittymisensä. Tein virheitä, joita en saisi tehdä. Miksi? Hänen silmänsä olivat terävät, tutkivat. Olet suoriutunut todellisissa taistelutilanteissa. Olet tappanut vihollisen taistelijoita luotien lentäessä kohti sinua. Miksi yksinkertainen pätevyys mursi sinut? Annesleyllä ei ollut vastausta. Tai pikemminkin, hänellä oli yksi, mutta ei halunnut myöntää sitä. En tiedä. Kersantti ensiluokkainen. Kyllä, tiedät. Hän kallistui eteenpäin. Olet uupunut. Unettomuudessa. Aliravittu. Kehosi pettää ja mielesi seuraa perässä. Juuri tätä kurssi on suunniteltu tekemään. Löytämään murtumispisteesi. Nähdäksesi, luovutatko vai pusketko läpi. Hän nousi seisomaan. Sinulla on 1 uudelleen testimahdollisuus huomenna. Sama pätevyys. Jos epäonnistut uudelleen, sinut kierrätetään. Voit liittyä seuraavalle luokalle. Tai et. Sinä päätät, onko sinussa sitä. Annesley poistui toimistosta tyhjänä. Käveli takaisin kasarmiin kylmässä sateessa. Muut opiskelijat opiskelivat tai puhdistivat aseita tai nukkuivat. Hän istui laverillaan ja tuijotti seinää. Hän voisi luovuttaa. Vain kävellä pois. Kertoa heille, ettei tämä ollut häntä varten. Palata logistiikkaan ja laskea luoteja ja elää turvallista, ennustettavaa elämää. Kukaan ei syyttäisi häntä. Tarkka ampujakoulu voitti parempia sotilaita kuin hän joka viikko. Claw 2-100 hän otti esiin Morsen muistikirjan, selasi sivuja viisautta, joka oli kertynyt 25 vuoden ajalta. Tuulen ajelehtimisen laskelmat, etäisyyden arviointitekniikat, muistiinpanoja hengityksen hallinnasta. Sisäkannessa hän löysi kaiverruksen, jonka oli lukenut 100 kertaa. Annesley, tulet lyömään seinään. Kaikki tekevät. Kun haluat luovuttaa, muista, että ainoa epäonnistuminen on pysähtyä ennen kuin olet valmis. Kaikki muu on vain väliaikainen takaisku. Sinulla on tämä. Sinulla on aina ollut tämä. Callahan Morse. Hän oli tiennyt jo ennen kuin hän oli edes lähtenyt Afganistanista. Hän oli tiennyt, että hän saavuttaisi tämän hetken, tämän kriisipisteen, jossa luovuttaminen tuntui helpommalta kuin jatkaminen. Ja hän oli jättänyt hänelle tämän viestin, tämän muistutuksen,
että epäonnistuminen oli pysyvää vain, jos hän päätti tehdä siitä niin. Ansley nousi seisomaan, tarttui kiväärikoteloonsa, käveli sateeseen kohti ilta-ampumarataa. Radan turvamies ei odottanut ketään, mutta hän avasi tilan ilman kysymyksiä. Hän vietti 2 tuntia pimeässä harjoitellen kuivaharjoittelua, ilman ammuksia, vain mekaniikkaa, hengitystä, liipaisimen painallusta, seurantaa, kunnes liikkeet tuntuivat jälleen automaattisilta, kunnes hänen mielensä hiljeni ja hänen kehonsa muisti, mitä se tiesi. Claw 013 tuntia, hän palasi kasarmiin, nukkui 3 tuntia. Paras uni, jonka hän oli saanut päiviin. Uudelleen testipätevyys tapahtui Claw 0800. Sama rata, samat skenaariot, eri Ansley. Hän lähestyi sitä, kuin oli lähestynyt sitä hiiviskelyn uudelleen testiä. Hidas, järjestelmällinen, ei hätäilyä, ei paniikkia, vain perusteet suoritettuna tarkkuudella. Laukaus 1, osuma. Laukaus 2, osuma. Laukaus 3, osuma. Kompensoi tuulen oikein tällä kertaa. Laukaus 4, osuma. Laukaus 5, osuma. Sulava liipaisimen painallus, ei säpsähdystä. Laukaus 6, osuma. Täydellinen korkeuskompensaatio. Hän jatkoi kaikkien 10 laukauksen läpi. 10 osumaa, täydellinen tulos. Harrow tutki hänen maalitauluaan, katsoi hänen kasvojaan, ei kerralla. Siinä on ampuja, jota odotin. Älä katoa uudelleen. 6. viikko toi edistyneen kenttätaidon. Monen päivän harjoitukset vähäisellä tuella. Opiskelijat toimivat pareittain suorittaen simuloituja tehtäviä Georgian takamailla. Ansley paritui Brickin kanssa. He työskentelivät hyvin yhdessä. Hänen jalkaväkokemuksensa täydensi hänen tarkkuusampumistaan. Hänen matemaattiset laskelmansa auttoivat häntä navigoinnissa. He viettivät 48 tuntia kentällä rajallisella ruualla ja ilman unta. Liikkuivat maaston läpi, kun ohjaajat aktiivisesti metsästivät heitä. Asettivat ampumapaikkoja ja osuivat maaleihin äärimmäisiltä etäisyyksiltä. Noudettiin huomaamatta. Brick huomasi muutoksen hänessä. Olet erilainen sen pätevyys epäonnistumisen jälkeen. Vakaampi jotenkin. Täytyy rikkoontua ennen kuin pystyisin olemaan kokonainen. Ansley skannasi heidän reittiään kiikareilla. Tarvitsi muistaa, että en ole erityinen. Vain joku, joka on valmis tekemään työtä. Juuri se tekee sinusta erityisen, Brick sanoi hiljaa. 7. viikko toi loppuharjoituksen, kaiken oppimansa huipentuman. 48 tunnin paritoiminta, todellisen maailman skenaario, niin realistinen kuin harjoitus saattoi olla. Ansley ja Brick saivat ohjeensa Claw 2-100 helmikuun 3. päivänä. Tunkeutua simuloituun viholliskomppaan. Tunnistaa tietyt maalit. Ampua piilosta yli 300 metrin etäisyyksiltä. Poistua huomaamatta, kun kävelijäohjaajat aktiivisesti metsästivät heitä. Epäonnistuminen tarkoitti koko kurssin kierrätystä. 7 viikkoa kärsimystä turhaan. He sijoittuivat yöllä Georgian metsään 38 gradua Ferrustassa. Kevyttä sadetta, näkyvyys minimaalinen. 4 mailia komppaanan läpi maaston, joka joko piilottaisi tai paljastaisi heidät taitojensa mukaan. Ansley johti navigointia, käytti maaston piirteitä ja askellaskentaa, ei GPS:ää, ei elektronisia apuvälineitä, vain karttaa ja kompassia ja vuosikymmeniä vanhoja tekniikoita, jotka yhä toimivat. He liikkuivat jäätikkömäisellä vauhdilla 6 tuntia 4 mailin matkaan. Kävelijät kulkivat 20 jalan etäisyydeltä useita kertoja. Eivät koskaan nähneet heitä. Claw 0300 helmikuun 4. päivänä he saavuttivat valvonta-asemansa. 320 metrin päässä komppaanasta. Hyvä peitto, useita poistumisteitä. He asettuivat piilopaikkansa ja odottivat. 11 ja 1/2 tuntia liikkumatta. Sade jatkui. Lämpötila laski 35 graavaa EEN. Anleyn keho puutui kylmästä ja liikkumattomuudesta. Ei haitannut. Kärsivällisyys voittaa paniikin. Brickillä oli vaikeampaa. Jalkaväen miehet olivat tottuneet liikkumaan. Päättäväinen toiminta. Odotus ilman tarkoitusta oli vastoin heidän luontoaan, mutta hän luotti prosessiin. Pysyi paikallaan. Antoi epämukavuuden olla olemassa taistelematta sitä vastaan. Claw 14:30 heidän kohteensa ilmestyi. Roolipelaaja komppaanan pihalla. Etäisyys vahvistettu 30-82 metri.
Tuuli puhalsi vasemmalta oikealle 6 mph. Lämpötila ja kosteus oli jo laskettu. Annesley teki viimeiset säädöt. Tuulen kompensaatio. Korkeus. Hengitys hidastui lähes nollaan. Ristikot asettuivat. Sormi otti liipaisimen tyhjyyden. Laukauksen murtui puhtaasti. Kiikarin läpi hän katseli simulaatioluodin osuvan keskelle massaa. Täydellistä. Brick seurasi 8 sekuntia myöhemmin. Myös täydellistä. He alkoivat välittömästi poistumisen. Kävelijät olisivat kerääntyneet komppaanan luo muutamassa minuutissa. Täytyi liikkua nopeasti, mutta pysyä huomaamatta. 8 mailia noutopisteeseen pidempää, peitetympää reittiä pitkin. Annesley ja Brick liikkuivat kuin haamut. Käyttivät kaikkea maastoa, kaikkia varjoja, kaikkia maanpoimuja. Kävelijät kulkivat heidän ohitseen useita kertoja. Kerran 5 jalan etäisyydeltä, eivät koskaan nähneet heitä. Hylkeet eivät unohda velkojaan. Hän ojensi hänelle haastekolikon. Hylkeen kolmikärki toisella puolella. Ryhmän numero toisella. Pelastit Sullivanin hengen. Minun. Kaikkien. Se tekee sinusta aina perheen jäsenen. Hän ojensi kätensä. Nainen tarttui siihen. Ovet avautuivat. Jos haluat joskus liittyä maailmaamme, sano vain sana. Arvostan sitä, herra, mutta löysin oman polkuni. Hän nyökkäsi, ymmärsi, kunnioitti sitä. Tuttu ääni kutsui takaa. Kuulin jonkun valmistuneen tarkkaampuja koulusta. Annesley kääntyi. Ylikersantti Garrett Sullivan seisoi siinä paraatipuvussaan, vasen kätensä yhä tuella, mutta ryhdikkäänä. Montanan tarkkaampuja, joka oli haavoittunut operaatio Valkyriassa, jonka kiväärin hän oli poiminut. Reaper. Hän ei ollut tiennyt hänen tulevan. Kesti hetken löytää sinut. Hän ojensi terveen kätensä. Halusin kiittää sinua henkilökohtaisesti. Annoit minulle mahdollisuuden nähdä lapseni kasvavan. Se merkitsee enemmän kuin uskotkaan. He kättelivät. 2 tarkkaampujaa Montanasta, jotka oli taottu samassa tulessa. Ansaitsitko tämän? Sullivan ojensi hänelle jotain. Hänen M1 Saakumen SAS tähtäinrenkaansa. Se siitä yöstä. Taistelun metallia. Olen kantanut tätä 3 komennuksen läpi. Ajattelin, että ansaitsit oikeuden kantaa sitä eteenpäin. Annesleyn kurkku kiristyi. En voi ottaa tätä vastaan. Minulla on jo uusi. Hän hymyili. Lisäksi joka kerta kun katsot kiikarin läpi, muistat. Pidämme linjan. Me kaikki. Hän tervehti kerran ja lähti sitten. Garrett kääntyi takaisin Anliita kohti. Hyvää metsästystä, Grant. Tee meidät ylpeiksi. Sinä iltana Annesley soitti Afganistaniin satelliittipuhelimella. Fob Griffinin yhdistäminen kesti 15 minuuttia. Vielä 10 löytää Morse. Kun hänen karkea äänensä lopulta kuului, hän tunsi kyynelten polttavan. Kersantti Morse Grant, sinäkö se olet, lapsi? Halusin vain ilmoittaa, että valmistuin. 9.80 selvisi. Minä olin yksi heistä. Linjalla oli hiljaista. Sitten hänen äänensä palasi tunteesta paksuna. Sanoinhan sen. Tiesin, että pystyt siihen. Hän piti tauon. Olen ylpeä sinusta, Annesley. Isäsi olisi myös. Melkein lopetin, kersantti. Viikko 5. Olin valmis lähtemään, mutta sinä et. Sillä on väliä. Sinä päätit jäädä. Toinen tauko. Mene nyt pelastamaan ihmishenkiä. Se on käsky. Kyllä, kersantti. Ja Grant, kiitos, että annoit minulle mahdollisuuden olla osa tätä. Kiitos, että annoit minulle mahdollisuuden tehdä sen oikein jonkun kanssa. Hänen äänensä särkyi. Annesley ymmärsi. Hän oli antanut hänelle lunastuksen. Mahdollisuuden mentoroida jotakuta kunnolla. Tehdä hänelle sen, mitä hän ei ollut onnistunut tekemään omalle tyttärelleen. Kiitos, että uskoit minuun, kun en itse uskonut. He puhuivat vielä 10 minuuttia. Sitten staattinen ääni valtasi yhteyden ja hän oli poissa. Annesley sai komennusmääräykset seuraavana päivänä. 3. pataljoona, 75. Ranger-rykmentti, tarkkuusammuntaupseerit, liitetty suoraan toimintaryhmiin. Lähtöpäivä, huhtikuu 2013. Takaisin Afganistaniin. Hän oli palaamassa kotiin täyden kierroksen kautta paikkaan, jossa tämä oli alkanut, jossa hän oli löytänyt, mihin hän pystyi. Kuukausit valmistumisen ja komennuksen välillä kuluivat intensiivisen lisäkoulutuksen, edistyneiden kaupunkitoimintojen, helikopterilaskeutumisten, ajoneuvojen pysäytysten, jokaisen skenaarion parissa
jonka rangerit saattoivat kohdata. Aninsley imi kaiken. Hän lähti komennukselle huhtikuussa, laskeutui BAMin lentotukikohtaan ja tunsi heti tutun kuumuuden painon, pölyn, dieselin ja ruudin hajun sodassa. Mutta tällä kertaa hän ei laskenut luoteja. Hän käytti niitä. Hänen ensimmäinen tehtävänsä tuli viikon sisällä. Valvonta-asema korkean arvon kohteen ratsian aikana 600 metrin päässä kohteesta, suojellen ryhmäänsä piilosta. Kiikarin läpi hän katseli rangerien virtaavan rakennuksen läpi harjoitellulla tehokkuudella, etsien uhkia, odotti loputtomalla kärsivällisyydellä. Taistelija ilmestyi katolle RPGn kanssa. Hän näki hänet ennen kuin kukaan muu ehti reagoida. Laski etäisyyden ja tuulen automaattisesti ja ampui. Mies putosi. RPGtä ei koskaan laukaistu. Ratsia jatkui ilman komplikaatioita. Luutnantti Garrettin sanat osoittautuivat todeksi. Tämä oli hänen polkunsa. Suojellen tiimikavereita paikoista, joita he eivät voineet nähdä. Tekemässä laukauksia, joita he eivät voineet tehdä. Ollen suojelusenkelinsä, jota he eivät tienneet valvovan. Seuraavien kuukausien aikana Angley suoritti 10 tehtäviä. Jokainen vahvisti hänen oppimiaan. Kärsivällisyys, tarkkuus, tarkoitus. Hän kantoi Morsen muistikirjaa jokaisella operaatiolla, lisäsi omia havaintojaan, omia oppimiaan asioita, alkoi kirjoittaa viisautta jaettavaksi jonain päivänä. Lokakuussa tuli sähköposti Fort Benningin henkilöstötoimistosta. Mestarikersantti Callahan Morse oli kuollut, sydänkohtaukseen unissaan. Lokakuun 12. päivä, 68-vuotiaana, ei omaisia ilmoitettavaksi. Aninsley oli listattu hätäkontaktiksi. Hän istui sängyssään pitäen painettua sähköpostia, luki sen 5 kertaa, tunsi surun laskeutuvan fyysisenä painona hänen rintaansa. Morse oli poissa. Mies, joka oli uskonut häneen, joka oli antanut hänelle luvan olla enemmän kuin hän luuli voivansa olla, joka oli nähnyt hänessä tyttären, jonka hän oli menettänyt. Hän pyysi hätälomaa. Evätty. Aktiivinen komennus. Tehtävä kriittistä henkilöstöä ei voitu vapauttaa. Sen sijaan hän kirjoitti hänelle kirjeen, 10 sivua kaikkea, mitä hän halusi sanoa, kaikkea, mitä hän merkitsi, kuinka hän oli muuttanut hänen elämäänsä, kuinka hän kantoi hänen opetuksiaan joka ikinen päivä, kuinka hän piti häntä isähahmona, jota hänen oma loukkaantunut, etäinen isänsä ei koskaan ollut. Hän poltti kirjeen roskakorissa bunkkerinsa ulkopuolella, katseli sivujen käpertyvän ja mustuvan, lähetti savun ylös minne ikinä hän olikin. Toivoi jotenkin hänen tietävän. Hän säilytti hänen muistikirjaansa, kantoi sitä jokaisella tehtävällä, nahkakansi kului jokaisen komennuksen myötä, fyysinen yhteys mieheen, joka muutti kaiken. Joulukuussa hänen yksikkönsä vuorotoi hänet takaisin FAB Griffiniin täydennystä ja lepoa varten. Tukikohta oli muuttunut. Uusia kasvoja, uusia rakennuksia, mutta muistoseinä oli edelleen paikallaan. Hän löysi Morsen nimen uudesta messinkilaatasta. Mestarikersantti Callahan Morse, 25 palvelusvuotta. Grenada, Panama, Desert Storm. Hän seisoi valmiusasennossa, tervehti muodollisesti, kuiskasi sanoja, jotka vain hän kuulisi. Tein teidät ylpeäksi, kersantti. Pidän linjan juuri niin kuin opetitte. Tammikuussa 2014 Aninsley sai uudet määräykset. Apulaisopettaja perusammuntakoulutukseen, kouluttaen uusia sotilaita, välittäen eteenpäin tietoa, joka oli annettu hänelle. Hänen ensimmäinen luokkansa sisälsi hermostuneen logistiikkaspesialistin Tennesseestä, sotamies Meadow Suttonin, 22-vuotias, epävarma, enemmän kuin hän itse tiesi olevansa kykenevä. Eni ojensi hänelle M4-karbiinin. Katsotaanpa mitä sinulla on. Meadown ensimmäinen ryhmittymä oli tiivis. Luontainen lahjakkuus näkyi välittömästi. Hän katsoi ylös, yllättynyt. En tiennyt, että pystyisin siihen. Useimmat ihmiset eivät tiedä, mihin he pystyvät, ennen kuin olosuhteet sitä vaativat. Eni hymyili, muisti itsensä 18 kuukautta sitten. Sinä olet erilainen. Luontainen ampuja. Se on harvinaista. Seuraavien viikkojen aikana Aninsley työskenteli Meadown kanssa, näki saman kehityksen kuin hän itse oli kokenut. Epävarmuus muuttui varmuudeksi, pelko tarkoitukseksi. Logistiikkaspesialisti löysi, että hän voisi olla enemmän. Eräänä iltana harjoituksen jälkeen Aninsley antoi Meadowlle pienen muistikirjan, uuden, nahkakantisen.
Sisällä hän oli kirjoittanut opetuksia Morsen muistikirjasta ja omista kokemuksistaan. Kannen kirjoitus kuului, kärsivällisyys voittaa paniikin. Jokainen pitää linjan, kun sitä tarvitaan. Ogmeadow avasi sen varovasti, selasi sivuja täynnä laskelmia, luonnoksia, käsin kirjoitettua viisautta. Hänen silmänsä laajenivat, kun hän tunnisti, mitä hän piti kädessään. Kersantti Grant, en ymmärrä miksi minulle, koska 2 vuotta sitten joku näki minussa potentiaalia, jota en itse nähnyt. Anlein ääni oli vakaa. Hän antoi minulle luvan olla enemmän kuin luulin mahdollista. Nyt annan sinulle saman luvan. Meadown silmät kostuivat. Mitä jos en ole valmis? Kukaan ei ole valmis. Valmiiksi tullaan tekemällä. Annesley alkoi kävellä pois ja pysähtyi sitten. Ai niin, Meadow, kun pääset tarkka-ampujakouluun ja muistat kärsivällisyyden voittavan paniikin. Hän jätti Meadown seisomaan kirjaa hellästi pidellen. Sinä iltana Annesley istui yksin katsellen auringonlaskua FAB Griffin yli. Sama aavikko, samat vuoret, sama taivas, joka oli todistanut hänen muuttumisensa huoltohenkilöstä tarkka-ampujaksi. Hän ajatteli polkua, joka oli hänet tänne tuonut. Helikopterionnettomuus, Sullivanin putoaminen, päätös poimia se kivääri, jokainen pelon ja epäilyksen ja päättäväisyyden hetki, joka oli taonnut hänestä jotain uutta. Hän ei enää laskenut luoteja. Hän sai jokaisen yksittäisen luodin laskemaan. Morris oli antanut hänelle luvan löytää potentiaalinsa. Nyt hän antoi saman luvan muille. Perintö ei loppunut. Se jatkui, välittyen opettajalta oppilaalle, sukupolvelta toiselle. Jokainen kantoi painoa ja viisautta eteenpäin. Aurinko kosketti horisonttia, maalasi taivaan oranssiksi ja kullaksi. Kaunista ja kauheaa samanaikaisesti. Kuten sota, kuten elämä, kuten kaikki, minkä eteen kannatti ponnistella. Annesley nousi, venytteli, tunsi Morsen muistikirjan tutun painon reisitaskussaan, tunsi Sullivanin tähtäinrenkaan kaulassaan olevalla ketjulla, tunsi kasvojen painon, joita hän kantoi, elämien, jotka hän oli ottanut, ja elämien, jotka hän oli pelastanut. Sen ihmisen, joka hän oli ollut, ja sen ihmisen, josta hän oli tullut. Hän oli pitänyt linjan, kun hetki sitä vaati, ja hän jatkaisi sen pitämistä, koska sitä soturit tekivät, vartijat tekivät, ihmiset, jotka kieltäytyivät luovuttamasta tekivät. Aavikon tuuli voimistui, kantoi hiekkaa ja muistoja. Annesley kääntyi ja käveli takaisin kohti kasarmia. Huominen toisi uusia haasteita, uusia oppilaita, uusia mahdollisuuksia välittää eteenpäin sitä, mikä hänelle oli annettu. Mutta tänä iltana hän kantoi vain kiitollisuutta mentorille, joka oli uskonut häneen, olosuhteille, jotka olivat paljastaneet hänet, rohkeudelle tulla joksikin, mitä hän ei koskaan ollut kuvitellut. Hän oli Annesley Grant, entinen logistiikkaspesialisti, taistelutarkka ampuja, opettaja, vartija, ja hänen sotansa oli vasta alkamassa. Kiitos paljon, että katsoit tämän videon loppuun asti. Arvostan vilpittömästi jokaista sekuntia, jonka vietit täällä kanssani. Juuri nyt etenemme varmasti kohti ensimmäistä suurta tavoitettamme, 1000 tilaajaa. Jos kertomani tarinat koskettivat sinua edes vähän, tuethan minua ja painat tilaa-painiketta. Jokainen tilaus on minulle voimakas virike jatkaa kirjoittamista ja uusien, arvokkaiden tarinoiden jakamista kanssanne. Nähdään seuraavalla videolla.